Ja hyvä yleisö, tervetuloa tänne Tiedekulmaan. Nyt vietetään Helsingin yliopiston 382-vuotisjuhlaviikkoa ja osana tätä juhlaviikkojen ohjelmaan tällä Tiedekulmassa järjestetään nyt seuraavaksi Muutoksen mahdollistajat, yliopistojen rooli kestävyysmuutoksessa -tapahtuma. Maailma on suurten murrosten keskellä. Muutokset ovat välttämättömiä, jotta maapallo säilyisi elinkelpoisena tuleville sukupolville ja avoimena kaikenlaisille ihmisille. Tänään keskustellaan siitä, millainen rooli yliopistoilla voisi tässä kestävyysmurroksessa olla. Ennen kuin Helsingin yliopiston vararehtori Tom Böling tulee lausumaan avaussanat, niin pari sanaa tämän tilaisuuden kulusta. Tämä tapahtuma on suomenkielinen, mutta taltio tästä tapahtumasta tullaan tekstittämään suomeksi, ruotsiksi ja englanniksi. So welcome. This event will be held in Finnish, but do not worry. The recording of this event will be published in Finnish, Swedish and English subtitles. Ja Tom Bölingin alkusanojen jälkeen meillä on luvassa opetus- ja kulttuuriministeriön kansliapäällikkö Anita Lehikoisen puheenvuoro. Hän puhuu otsikolla Isänmaata ja ihmiskuntaa palvelemassa. Sen jälkeen Helsingin yliopiston kestävyys- ja vastuullisuusohjelmasta ja raportista tulee kertomaan kestävän kehityksen ja vastuullisuuden erityisasiantuntija Riina Koivuranta, niin ikään Helsingin yliopistolta. Ja sitten tämän raportin julkistamisen jälkeen on puolestaan luvassa paneelikeskustelu siitä, miten yliopistot rakentavat kestävää ja vastuullista yhteiskuntaa. Mitä tehdään jo nyt hyvin ja mitä pitäisi tehdä vielä paremmin. Mutta nyt pidemmittä puheitta pyytäisin tänne lavalle Helsingin yliopiston vararehtori Tom Bölingin. Tom, ole hyvä. Hyvät ystävät, bästa vänner, dear friends. Tänään on erityisen iloinen päivä. Keskustelemme kestävyydestä ja vastuullisuudesta ja miten me kaikki yhteisön kuuluvat voimme edistää tätä. Ja haluan jatkaa heti seuraavaksi sillä, että kestävyys ja vastuullisuus on iloinen asia, ei suinkaan vaan kriisiin reagoimista. Olemme jo vuosisatoja rakentaneet kestävää yhteiskuntaa, korkeakoulut vetureina. Ja tämä on hyvä todeta näin yliopiston vuosijuhlaviikolla. Toki kestävyystoiminta on saanut ihan uuden boostin viime vuosina ja uuden tarkoituksen. Ja yhtenä suurena kiihdyttäjänä on toki ilmastokriisi ja luonnon monimuotoisuuden säilyttäminen. Tämä nähtiin muun muassa silloin, kun laadimme Helsingin yliopiston uuden strategian. Kestävyys nousi hyvin vahvasti kaikissa puheenvuoroissa, niin opiskelijoilta kuin työntekijöiltä, kuin meidän partnereita ympäriltämme. Kestävyys ja vastuullisuus on siis nyt Helsingin yliopiston strategian kulmakivi. Me yliopistolla haluamme nähdä kestävyyden erittäin laajana käsitteenä. Niin kuin sanoin, niin juuri nyt ehkä suurin kestävyyskriisi on ekologinen kestävyys, mutta meidän mielestä kestävyys ja vastuullisuus on huomattavasti laajempi käsite. Me haluamme siis nähdä kestävyyden niin sosiaalisena kuin kulttuurisena ja taloudellisena kestävyytenä. Yhteiskuntamme on viime vuosina kohdannut kaksi globaalia valtavaa kriisiä. Ja me olemme kutsuneet niitä sysäyskriiseiksi, kriiseiksi, jotka tulee ulkoapäin ja joka vie koko yhteiskunnan mukaansa, myös mukaan lukien korkeakoulut. Ensimmäinen koronapandemia, joka suinkaan ei ole vielä loppunut, ja nyt ihan viime viikkoina Venäjän sota Ukrainaa vastaan. On tärkeää muistaa, että nämä kummatkin vaikuttavat koko yhteiskuntaan monellakin tavalla, ja tässä yliopistolla on äärimmäisen vahva rooli toimia tukena ja yhteiskunnan resilienssin vahvistajana. Suomen kaikki yliopistot ovat UNIFI-järjestön kautta laatineet kestävyysteesit, eli 12 teesiä, jotka julkaistiin tasan tarkkaan vuosi sitten. Siinä päätimme
että yliopistojen kannattaa katsoa kestävyyttä omien toimintojensa kautta. Eli missä olemme vahvoja? Tutkimus, koulutus ja toki sitten vaikuttaminen koko yhteiskunnan kanssa. Emme toki unohda sitä, että olemme tosi suuri toimija. Meitä on yli 40 000 ihan vain Helsingin yliopistossa työntekijää ja opiskelijaa. Ottaa koko korkeakoulukentän, niin kansliapäällikkö luultavasti tietää paremmin kuin minä, mutta puhutaan siis sadoista tuhansista henkilöistä, jotka toimivat jatkuvasti kampuksilla, ja meidän muun muassa hiilijalanjälki on merkittävä. Tänään julkaistava Helsingin yliopiston kestävyysohjelma on väittäisin laajin, mitä on toistaiseksi tehty, ja ainakin se on ensimmäinen Helsingin yliopistolla. Ja tämä kestävyysohjelma rakentuu ihan samalla tavalla kuin teesit meidän ydintoimintoihin. Mutta nyt kun me lähdetään toteuttamaan tätä ohjelmaa, niin palaan siihen alkuun. Me emme lähde nollatilanteesta. Meillä Helsingin yliopistolla, muissa korkeakouluissa ja yhteiskunnassa on tehty jo pitkään eri kestävyystekoja, liittyen vaikkapa jo siihen, että koulutus on ilmaista ja kansakouluun pääsi aikoinaan ja meillä on laaja korkeakoulukenttä. Eli kestävyys ei ole mikään uusi asia, ja sen takia on kiva, että me tänään myös esittelemme meidän raporttimme, mitä kestävyystekoja me olemme tehneet 4 viime vuoden aikana Helsingin yliopistolla. Ja näillä sanoilla haluan vielä kerran toivottaa teidät kaikki tervetulleiksi. Meillä on yhteinen agenda. Se ei toteudu, ellei me kaikki siihen osallistu. Kiitos. Kiitoksia Tom. Mä luulen, että tästä saadaan meidän paneelikeskusteluun myös puheen aihetta. Ja itselle mieleen, että kestävyys on iloinen asia. Ja nämä sysäyskriisit tulevat varmaan nousemaan tuossa meidän keskustelussakin esiin. Mutta seuraavaksi annan puheenvuoron opetus- ja kulttuuriministeriön kansliapäällikkö Anita Lehikoliselle. Anita, ole hyvä. Kiitoksia kovasti ja hyvää päivää kaikille, arvoisa vararehtori ja hyvät ystävät täällä ja siellä verkon äärellä. On erittäin suuri ilo ja kunnia osallistua yliopiston vuosijuhlaviikkoon. Yliopisto juhlistaa syntymäpäiväänsä ja se on hyvin tärkeä asia ja kertoo siitä kestävästä toiminnasta, mitä yliopistot ovat maailmaan tuoneet. Mä haluaisin aloittaa myös tästä ikään kuin toivon näkökulmasta. Vararehtori aloitti siitä, että kestävyys on iloinen asia ja tämän päivän teema on minusta äärimmäisen tärkeä siinä mielessä, että me emme voi jatkuvasti viedä vain sitä viestiä, että pahoja asioita tapahtuu ja aika on loppumassa. Meidän täytyy kiinnittää huomiota siihen, että paljon on tehtävissä. Ja tänä päivänä, kun Helsingin yliopisto, yksi Euroopan johtavista yliopistoista, julkaisee omat vastuullisuus- ja kestävyysohjelmansa ja kertoo siitä, mitä se on tehnyt, on hyvin konkreettinen esimerkki siitä, että paljon tapahtuu ja paljon tehdään. Ja totta kai tällaisessa tilanteessa, missä me elämme, ollaan eletty nyt reilusti 2 vuotta korona-aikaa, pandemia, jonka itse asiassa tutkijathan ennustivat, että on vain ajan kysymys, jolloin tulee globaali pandemia ja siihen pitäisi varautua. Ja huomataan nyt, että ihan riittävästi ei ehkä oltu varauduttu millään tasolla. Samalla tasolla tai tavalla meidän turvallisuuden tunnetta on erittäin pahasti järkyttänyt, meidän mieliä järkyttänyt Venäjän käynnistämä hyökkäyssota Ukrainassa. Ja nämä yhdessä tekevät sen, että erityisesti meidän lasten ja nuorten tilanne on hyvin vaikea. Ja meidän pitää kaikkien meidän aikuisten luoda sitä toivon näkökulmaa. Toivo ei ole maailmasta mennyt, mutta toivo ei sinänsä toteudu eikä muutu teoiksi, jos me ihmiset emme ryhdy tekemään asioita toisella tavalla. Samalla tavalla ilmastonmuutos ja luontokato, se on asia, josta me olemme puhuneet kauan ja voisi sanoa, että on aikakin, että on ryhdytty jykeviin toimenpiteisiin, kun sentään on jo 30 vuotta Rion Agenda 21 tekemisestä. Eli paljon on tarvittu puhetta, paljon on tarvittu
hyvin voimakkaita kannanottoja nimenomaan tiedeyhteisöstä, että koko yhteiskunnan, meidän kaikkien talouksien, kansantalouksien pitää reagoida, pitää muuttaa meidän elämäntapaa ja ottaa kestävyys tosissaan. Ja todellakin se, että kaikki ei ole menetetty, paljon on tapahtunut asioita ja niin kuin me tiedetään IPCC:n viimeisimmästä raportista, että on hälyttävän nopeasti tapahtunut peruuttamattomia muutoksia. Niistä faktoista lähdetään liikkeelle, paljon on ehditty asioita pilata, uskallanko sanoa, mutta me tiedetään, että toimenpiteisiin ryhtymällä, niitä toteuttamalla voidaan tätä muutosta hidastaa ja jopa estää kehityskulkua. Se edellyttää meiltä kaikilta toimijoilta, jokaiselta meiltä yksilöltä myös hyvin isoja muutoksia ja valmiuksia elämäntapojen muutokseen. Kohti kestävyyttä niin me emme pääse, jos me haluamme elää ihan niin kuin tähän saakka, kuluttaa niin kuin tähän saakka. No nyt tehdään kestävyysmurrosta tai kestävyysmuutosta, vihreä siirtymä, kiertotalous, luonnon monimuotoisuuden säilyttämiseen hyvin vahvasti herätty meillä, hiilineutraalisuus. Ja voi sanoa siinä, että se yhteistyö, mitä meidän korkeakoulut, yliopistot, ammattikorkeakoulut, koko tiedeyhteisö on tehnyt elinkeinoelämän kanssa tai tehneet yhdessä sitä, niin meillä on maailman mittakaavassa aivan poikkeuksellinen tilanne, että toimialakohtaisesti meidän elinkeinoelämä, meidän isot yritykset ovat tehneet omat hiilineutraalisuustiekarttansa. Jotta ne voivat toteutua, niin meidän ihmisten pitää osata uusia asioita, osata enemmän, toimia eri tavalla. Eli se on yhteispeliä, millä muutos saadaan aikaiseksi. Noin kuukausi sitten kestävän kehityksen toimikunta, joka on valtiolla se keskeinen toimija, niin hyväksyi tiekartan 2030-agendan toteuttamiseksi. Ja niitähän tehdään nyt ihan kaikkialla, kaikilla toimialoilla hyvin vahva sitoutuminen ja konkreettisia toimenpiteitä on tehty. No miksi on keskeistä miettiä, että mikä on yliopistojen rooli tässä kaikessa? Täällähän tehdään tiedettä. Täällä rakennetaan osaamista, täällä tehdään innovaatioita yhdessä muiden toimijoiden kanssa. Ja tähän innovaatiosanan lisäksi mä sanoisin toisen vaatiosanan, eli motivaatio. Se, miten me kasvatetaan myös sitä asennemuutosta, niin on äärimmäisen tärkeä asia. Yliopistot ovat ihan sieltä syntyhistoriasta saakka kantaneet globaalia vastuuta. Tiedetään, että tiede on ollut kansainvälistä noin määritelmällisesti. Ihmiset ovat liikkuneet parhaiten tutkimusympäristöjen, koulutus- ja opiskeluympäristöjen perässä maailman sivu, ja sitä tapahtuu vielä nykyäänkin. Me tiedetään, että on ollut paljon esteitä liikkuvuudelle, mutta toivotaan, että myös se liikkuvuus palaa sille tasolle, mitä se aikaisemmin on ollut. Joskus halutaan herättää vastakkainasettelua siitä, että kantaako yliopistot täällä meillä, esimerkiksi Helsingin yliopisto, onko se globaali vastuun kantaja vai pitäisikö huolehtia Suomesta? No Suomi kuuluu tähän globaaliyhteisöön, jolloin siinä ei mitään ristiriitaa ole. Ja me ei voida nähdä ristiriitaa sillä, että tarvitaanko paikallisia, alueellisia, kansainvälisiä, kansallisia toimia. Ne kaikki tarvitaan ja niissä kaikissa yliopistoilla on erittäin merkittävä rooli. Samoin se, jos ajatellaan meillä yliopistojen roolia siinä koko kasvatus- ja koulutusjärjestelmässä, sen laadussa ja sen totuudessa pysymistä. Yliopistossa koulutetaan meidän kasvattajat ja kouluttajat, opettajat. Yliopiston tutkimukseen perustuvalla asiantuntemuksella laaditaan meillä vaikka varhaiskasvatuksen, perusopetuksen, opetussuunnitelmien perusteet. Jos katsotaan näitä maailman kriisejä, nyt viimeksi vaikka tätä Venäjän käynnistämää sotaa, niin mitä siellä on tehty pidemmän aikaa? On lähdetty muuttamaan koulujen opetussuunnitelmia, tukemaan sitä kansallista narratiivia, joka on johtanut sitten näihin viimeaikaisiin tapahtumiin.
Mä sanoisin, että meillä sitä ei voi tapahtua. Meillä kansalaiset luottaa tieteeseen ja meillä on hyvin vahvat instituutiot. Mutta samalla se myös kertoo siitä, että mitään ei voi ottaa itsestäänselvyytenä. Tiedettä, tieteen vapautta, yliopistojen autonomiaa pitää puolustaa. Meidän kaikkien pitää tunnistaa, että se on yhteiskunnan kehityksen ytimessä. Me puhutaan paljon tuolla opetus- ja kulttuuriministeriössä sivistyksestä. Kansanvalistusseura yhdessä meidän kanssamme, niin me on julistettu vuosi 2024 on sivistyksen juhlavuosi. Ja siihen liittyy tietysti se, että pitää miettiä sen sivistyskäsitteen päivittämistä. Ja siellä yksi vahva sisältö on tietysti se ekososiaalinen sivistys. Ja taloudellinen, sosiaalinen, ekologinen kestävyys, ne kulkevat käsi kädessä. Me tiedetään, että ei ole kestävyyttä, jos meillä ei ole sivistykseen, hyvinvointiin, tasa-arvoon, yhdenvertaisuuteen perustuvia yhteiskuntia. Sitä kautta syntyy se resilienssi. Se yksilöiden voima palautua kriiseistä, kestää kriisiaikoja. Samoin se liittyy myös yhteisöjen, esimerkiksi työyhteisöjen resilienssiin ja koko yhteisön resilienssiin. Sellaiset yhteisöt pärjää, jossa nähdään, että kaikilla on mahdollisuudet vaikuttaa, kaikki pystyvät osallistumaan ja oppimaan. Ja tämä on äärimmäisen tärkeä osa sitä meidän sivistyskäsitystä. Ja ajattelen, että näinä päivinä tämä resilienssi, sen korostaminen, niin kuin vararehtorikin teki, niin se on siellä kestävyyden ytimessä. Ja totta kai talon pitää elää niin kuin se opettaa. Ja sen takia on hyvä, että yliopisto on asettamassa myös ja on asettanut itselleen konkreettisia tavoitteita, miten pienennetään hiilijalanjälkeä, miten toimitaan kestävällä tavalla. Tuossa isänmaata ja ihmiskuntaa palvelevat toimet, niin monethan tunnistaa, että se on yliopistolaissa annettu tehtävä yliopistoille. Ja meillä on tutkimus on siinä keskeisin tehtävä, siihen perustuva opetus ja sitten se, että näitä tehtäviä toteuttaessaan yliopisto toimii vuorovaikutuksessa yhteiskunnan kanssa. Siis se yhdessä tekeminen, mitä me ajatellaan, että on vasta viimeisimpien aikojen keksintöä, co-creation, niin se on ollut siellä yliopistolaissa pitkään. Ja mä ajattelen, että se kattaa kaiken. Siis se kattaa sen, että meillä alusta lähtien on ajateltu, että yliopistoilla on muutakin vastuuta kuin tuottaa isänmaalle tarvittavaa työvoimaa. Kantaa sitä globaalia vastuuta, tuottaa ratkaisuja. Yhdessä tekeminen on äärimmäisen tärkeä asia. Se säästää, se lisää meidän voimavaroja ja osaaminen kumuloituu. Ja siellä yhdessä tekemisessä on tosiaan yritykset ja siellä on entistä enemmän myös kansalaiset. Ja sen takia foorumit, niin kuin esimerkiksi tämä tiedekulma, johon kuka tahansa voi tulla ja keskustella asioista, on ollut niitä uusia avauksia. Vielä lopuksi ehkä korostan sitä nuorten merkitystä. Me nähdään nyt erilaisista selvityksistä, että nuorten kokema stressi on kasvanut aivan valtavasti. 19-24-vuotiailla se stressitasot on todella hälyttävästi kasvaneet. Siinä on ollut osa tätä koronaa, sen mukana tuomaa yksinäisyyttä, ahdistusta, yhteisöllisyyden puutetta. Ja yliopistolla kun ollaan, niin me kaikki varmaan tunnistetaan se, että miten se yhteisö opettaa. Siinä keskinäisessä vuorovaikutuksessa, keskustelussahan me opitaan. Yliopistossa opetetaan ja sitten yhteisössä opitaan. Ja nyt nuoret ovat valmiimpia kuin vielä muut ikäluokat tekemään sen muutoksen. Ja meidän pitää kaikkien tukea sitä, voimaannuttaa, olkoon miten vanha termi tahansa, voimaannuttaa meidän nuoret tekemään. Ja se on yliopistoilla äärimmäisen tärkeä kestävyysteko. Me tiedetään kaikki, että meillä Suomessa on isoja haasteita edessä. Meidän pitää nostaa meidän koulutustasoa. Tiedetään, että uusista työpaikoista jo yli puolessa edellytetään korkeakoulutasosta osaamista.
Meidän pitää voida turvata niitä kestävän kasvun edellytyksiä, jotka kaikki kytkeytyy siihen osaamiseen, koulutustasoon, tutkimus-, kehitys- ja innovaatiotyön laadukkaaseen toteuttamiseen ja sen riittävään resurssointiin. Nämä on aivan keskeisiä tavoitteita ja tietysti kriisien ollessa päällä, niin on joskus vaikea ajatella muuta kuin sitä kriisiä. Mutta mikä voi olla tärkeämpää kuin se, että me katsotaan, mikä on se syvä pohjavirta, joka pitää saada virtaamaan vuolaana, että me pystytään toipumaan ja tästä kaikesta pystytään nousemaan entistä vahvempina meillä ja muualla. Ja ehkä sitten vielä lopuksi totean rehtorille ja muulle Helsingin yliopiston johdolle ja koko yhteisölle, että strategiahan on sellainen työkalu, jonka toteutumista me kaikki pystymme seuraamaan, kun me katsomme, miten se on ohjannut voimavarojen käyttöä yliopiston sisällä. Eli miten paljon sitten resurssia ohjautuu kestävyysteeman alle, niin sitä me varmaan sitten yliopiston johdon kanssa tarkastelemme ja keskustelemme, onko eletty niin kuin on opetettu. Kiitoksia teille kaikille ja oikein antoisaa juhlaviikkoa. Kiitos. Kiitoksia Anita tästä toivon näkökulmasta. Täytyy sanoa, että tässä oli itsellä jäi heti mieleen tämä hyvä muistutus siitä, että kun Anita sanoi, että yliopistoissa kasvatetaan meidän kasvattajat ja kouluttajat, ei ole nimittäin aivan itsestäänselvyys maailmalla, että aina sieltä varhaiskasvatuksesta lähtien tänne yliopistoihin asti, niin ihmiset, jotka toimii kasvattajina ja kouluttajina, ovat saaneet korkeakoulututkinnon tai suorittaneet korkeakoulututkinnon ja ovat lähtökohtaisesti tekemisissä tieteen kanssa ja tuoreimman tiedon kanssa. Mutta nyt, hyvä yleisö, on aika julkistaa Helsingin yliopiston kestävyys- ja vastuullisuusohjelma ja raportti. Näistä uunituoreista julkaisuista tulee meille kertomaan Helsingin yliopiston kestävän kehityksen ja vastuullisuuden erityisasiantuntija Riina Koivuranta. Riina, ole hyvä. Kiitoksia Jari ja oikein hyvää iltapäivää myös minun puolesta. Me ollaan tänään sellaisen asian äärellä, joka on mulle todella sydäntä lähellä, eli keskustelemassa yliopistojen kestävyysroolista, eli siitä, miten yliopistot vaikuttaa. Ja täytyy sanoa, että tämä on selkeästi, katsotaan, jos mä laitan vielä ennen kuin jatkan, niin näyttää, että ei vaihdu nämä slaidit. Niin. Noin, nyt on parempi. Ja tässä tuli aikaisemmissa puheenvuoroissa todella sykähdyttävää toivon sanomaa, ja tällä kertaa mun puheenvuoro sitten tuo tosiaan sitä konkretiaa, että mitä siellä yliopistossa, nimenomaan Helsingin yliopistossa tällä hetkellä tapahtuu kestävyyteen ja vastuullisuuteen liittyen. Mun nimi on tosiaan Riina Koivuranta ja mä toimin kestävän kehityksen ja vastuullisuuden erityisasiantuntijana. Ja käytännössä se tarkoittaa sitä, että yhdessä Helsingin yliopiston muiden henkilöstön, opiskelijoiden, kaikkien kanssa yhdessä niin mietitään sitä, että miten kestävyys ja vastuullisuus on kaikessa siinä mukana, mitä me tehdään. Ja täytyy sanoa, että koen olevani todella uskomattomassa paikassa töissä. On sykähdyttävää olla osa yhteisöä, jossa tutkijat muodostaa sellaisen vuosisatojen ketjun, jonka ansiosta me tiedetään muun muassa siitä, että joka 5 sekunti meiltä tuhoutuu jalkapallokentällinen viljelykelpoista maa-alaa. Sen tutkimuksen avulla me tiedetään myös se, että ihmistoiminta muuttaa ilmastoa. Se, että muun muassa viime viikolla niin Pohjoisnavalla oli 30 astetta lämpimämpää kuin normaalisti siellä on. Ja kun puhutaan yliopistojen roolista kestävyysmuutoksessa, niin puhutaan ihan totta kai luonnollisesti tästä roolista, siitä tutkitun tiedon roolista. Siitä, että me voidaan sen tutkitun tiedon avulla paitsi tuottaa niitä ratkaisuja näihin haasteisiin, joista me tiedetään, mutta me myöskin tiedetään niistä haasteista. Se uteliaisuuteen perustuva pitkäjänteinen tutkimus niin on avainasemassa sille, että me hahmotetaan tätä maailmaa ja itseämme, ja me myös tiedetään mahdollisista uusista ongelmista, mihin me saatetaan vielä tässä joutua. Mutta tämä tutkittu tieto ei ole se ainoa, mitä yliopisto tuottaa, niin kuin tässä tuli aikaisemmissa puheissa jo esille. Meidän täytyy totta kai katsoa sitä, miten se tutkittu tieto vaikuttaa, ja toisaalta miten me vaikka tehdään sitä tutkittua tietoa tai tehdään sitä tutkimusta mahdollisimman vastuullisesti.
Mutta sitten tässä tuli esille jo se toinen meidän perustehtävä, eli opetus. Meidän täytyy miettiä se, että minkälainen suuri vaikutus sillä opetuksella on. Ja toisaalta kolmantena tämä yhteiskunnallinen vuorovaikutus. Minkälaisia kumppanuuksia esimerkiksi yliopisto solmii. Ja tässä tuli jo aikaisemmin mainittua, että Helsingin yliopisto yksinään on jo 40 000 ihmisen yhteisö, joten sillä, että minkälaisia arjenvalintoja me tehdään, minkälaisia rakenteita meillä on yliopistolla, niin se on osa meidän kestävyys- ja vastuullisuustyötä. Tässä vararehtori Tom Börling jo mainitsi, että meillä on tosiaan strategiaan nivottu kestävyys ja vastuullisuus, ja se on tullut tosiaan sieltä yhteisöltä. Ja on todella ilahduttavaa, että sieltä on niin vahva mandaatti toimia. Tässä vaiheessa usein, kun rupeaa strategiapuhetta suoltamaan, niin joku yleisöstä saattaa olla, että Greta Thunbergia lainatakseni bla bla bla, että eihän se strategia vielä oikeastaan itsessään mitään tee. Kaikkihan nykyään kirjoittaa strategiaan sen kestävyyden ja vastuullisuuden. Ja niinhän se on. Sen täytyy oikeasti tulla sinne toimintaan, ja sen takia tänään just julkistetaan Helsingin yliopiston kestävyys- ja vastuullisuusohjelma, ja sen lisäksi raportti, joka katsoo sitä polkua, jota me ollaan kuljettu tähän päivään. Olisi tosi ihanaa näyttää tänään vaikka mitä tuolta ohjelmasta, mutta käytännössä se on 47 sivua, joten en rupea sitä esittelemään kokonaisuudessaan. Tarkoitus on se, että sinne on nostettu esimerkkejä niistä toimenpiteistä, joita me aiotaan tulevina vuosina tehdä. Se ei ole kaiken kattava lista. Me ollaan niin suuri yhteisö, että joka ikistä toimenpidettä ei missään nimessä sinne saada, mutta tarkoitus on se, että me avoimesti kerrotaan, minkälaisia toimenpiteitä me aiotaan tehdä. Ja se periaate siinä taustalla on se, että jos ja kun me ollaan ilmoitettu, että meillä on kunnianhimoisia kestävyys- ja vastuullisuustavoitteita, niin meillä on sitten myös toimenpiteitä. Ja kun meillä on toimenpiteitä, niin meillä pitää olla aikajänne, jonne me luvataan ikään kuin se toimenpide tehdä, ja meillä pitää olla vastuutaho sille, joka sen toteuttaa. Ja tärkeää on se, että se vastuutaho ei ole vain minä tai vararehtori Tom Börling, vaan se on oikeasti nivottu sinne meidän kaikkien toimintaan, eri yksiköiden toimintaan ja heidän tekemiseen. Ja sitten viimeisenä meillä on myös se seuranta, että millä tavalla me katsotaan, että ollaanko me pääsemässä niihin tavoitteisiin. Tämän ohjelman taustalla on YK:n kestävän kehityksen tavoitteet, jotka on meillä sovittu jo strategiassa ikään kuin raameiksi, kansainvälisiksi raameiksi, joita me käytetään. Ja sitten sen lisäksi meillä on nämä UNIFin kestävän kehityksen ja vastuullisuuden teesit, jotka on yhteiset kansallisesti. Toki meidän toimintaa ylipäätänsä ohjaa yliopiston arvot ja toisaalta meidän kaikki 4 strategista valintaa. Ja näihin pohjautuen me ollaan luotu painopistealueet siihen, että mitä me tehdään tutkimukseen liittyen, mitä me tehdään opetukseen liittyen, millä tavalla me tarkastellaan yhteiskunnallista vuorovaikutusta ja toisaalta meidän arjen toimintoja, ja mitä sellaisia rakenteita ja toimintamalleja meillä on, jota me seuraavaksi kehitetään. Ei ole varmaan hirveän yllättävää se, että esimerkiksi tuolta omien toimintojen kohdalta niin löytyy painopistealueena hiilineutraalius ja luonnon monimuotoisuus esimerkiksi. Mutta siellä on muun muassa laaja vastuullisten hankintojen kokonaisuus, joka on haluttu nostaa erilliseksi. Tässä on nyt yksi toimenpide, joka sinne on linjattu. Eli käytännössä on sanottu, että me uudistetaan meidän hankinta- ja kilpailutusperiaatteet niin, että siellä on pohjana kohtuullisuuden, kestävyyden ja vastuullisuuden periaatteet. Ja tämä taas on ehkä se kohta, ja sitten joku sanoo, että periaatteita ja ohjelmia. Mutta jos katsotaan meidän kokoista organisaatiota, niin oikeastaan ne hankintakysymykset on sellaisia, joilla me pystytään todella vaikuttamaan. Ja tässä ajassa, kun me eletään pikemminkin kohtuuttoman kulutuksen maailmassa, niin kohtuullisuuden periaate siellä niin kuin alleviivattuna, niin väittäisin, että siinä on jotain, mikä on tarpeen. No, tässä kun ollaan tehty tätä ohjelmaa, niin on ollut tärkeää, että niin kuin sanoin, niin se nivotaan sinne ihan yliopiston ytimeen, niihin toimintamalleihin, joita meillä käytetään, siihen toiminnanohjaukseen, joka on meillä tärkeää. Ja tässä nyt on toinen esimerkki toimenpiteestä, kun yritin valita joitain tänne näin tänään esiteltäväksi, niin yksi, joka on meidän toiminnanohjauksen kannalta tärkeä. Teemme kestävyys- ja vastuullisuusteemoista pysyvän osan rehtorin ja yksiköiden välisiä tavoiteneuvotteluja. Tämä on taas ehkä sellainen, joka kuulostaa puisevalta, mutta käytännössä siihen yliopistotoimintaan niin on hyvin siinä ytimessä, millä tavalla me sitä meidän omaa toimintaa ohjataan. Tämä ohjelma on ennen kaikkea läpinäkyvyyden ja keskustelun väline.
Tämä on kutsu meidän opiskelijoille, meidän henkilökunnalle, meidän kumppaneille, muille yhteiskunnan toimijoille katsoa sitä ohjelmaa ja katsoa, että hei, että toi olisi mielenkiintoista, tuossa mä haluaisin olla mukana. Tai toisaalta katsoa sitä niin, että hei, toi asia sieltä puuttuu, miksi tämä ei ole siellä, voitaisiko me tehdä tälle jotain yhdessä. Ja yliopistot on mun mielestä ennen kaikkea moniäänisiä keskustelevia yhteisöjä, ja se on todella tärkeää myös kestävyys- ja vastuullisuuskysymyksissä. Täytyy olla tilaa keskustella ja kirittää. Ja me tarvitaan sitä keskustelua ja kirittämistä, jotta me yliopistoina ja yhteiskuntana päästään niihin tavoitteisiin, jotka on aika kunnianhimoisia, mutta välttämättömiä. No kuten sanoin, niin tässä ei ole kaikkea tässä ohjelmassa. Ei ehkä sivut riitä, mutta myöskin sen takia, että yliopistojen kestävyys- ja vastuullisuustyöhän elää ajassa, totta kai. Ja nyt jos ajatellaan Venäjän hyökkäystä Ukrainaan, niin se on tietysti koskettanut meitä kaikkia syvästi. Ja se on tehnyt myös sen, että yliopistojen ihan niin kuin muidenkin organisaatioiden on täytynyt miettiä sitä, että mikä tässä tilanteessa on kaikkein vastuullisinta, miten meidän pitää toimia. Ja siinä ollaan taas siinä kysymyksessä, että me ollaan mietitty, että no miten se tutkimus auttaa, miten ehkä ne pitkät näkökulmat, mitä se tutkimus voi tuottaa, mitä sieltä voidaan ammentaa, mutta sitten totta kai myös se arjen teot. Miten me turvataan se, että meidän opiskelijat ja tutkijat voi hyvin ja millä tavalla me esimerkiksi varmistetaan se, että me tehdään omalta osaltamme kaikki, että jatketaan vaikka työsuhteita meidän ukrainalaisilta tutkijoilta suoraan puoli vuotta, jotta ikään kuin se toiminta on mahdollisimman vastuullista. Mä oikeastaan haluankin päättää siihen, että mun mielestä yliopistoilla on ihan ehdottomasti tietysti tietoa, miten toimia. Siellä on tosi paljon tahtoa ja nyt meidän pitää ikään kuin keskittyä siihen toimintaan. Ja sen toiminnan pitää elää tässä ajassa, mutta myöskin se tarvitsee semmoista läpinäkyvää suunnittelua eteenpäin, jotta me saadaan mahdollisimman paljon kaikki mukaan ja voidaan kirittää toinen toisiamme. Kiitos. Kiitoksia Riina erinomaisesta alustuksesta. Mä uskon, että me saadaan tästä paljon eväitä tähän meidän seuraavaksi alkavaan paneelikeskusteluun. Eli nyt pyytäisin tänne lavalle kanssani keskustelemaan yliopistojen roolista tässä kestävyysmurroksessa ja yhteiskunnan rakentamisesta. Meidän mahtavat panelistit, tulkaa vain rohkeasti kanssani tänne lavalle ja istuudutaan tähän alas, niin saadaan meidän paneelikeskustelu käyntiin. Nosta tähän järjestykseen. Te menette aika lailla automaattisesti juuri siihen järjestykseen, mihin olin ajatellutkin. Tässä on jotakin telepaattista. Meillä on täällä paikalla siis Elinkeinoelämän keskusliitosta osaamisen ja innovaatioasioiden johtaja Riikka Heikinheimo. Tervetuloa. Kiitos. Sitten meillä on Helsingin yliopistolta kestävyystieteiden instituutin Helsusin johtaja Susanna Lehvävirta. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Ja sitten meillä on Sitrasta kestävyysratkaisut-teeman johtaja Mari Pantsar. Ja Mari on myös Helsingin yliopiston hallituksen tuore jäsen tämän vuoden alusta lähtien, eikö sitä vain? Kyllä, mukava olla mukana. Tervetuloa, tervetuloa. Ja sitten meillä on pieni muutos alun perin ilmoitettuun, sillä Suvi-Tuuli Lundmark on valitettavasti sairaana, mutta Sini-Tuuli Suominen paikkaa häntä Suomen ylioppilaskuntien liitosta. Ja Sini-Tuuli on Syllin kehityspoliittinen asiantuntija. Tervetuloa. Mahtavaa, että pääsit näin lyhyellä varoitusajalla mukaan. Kiitos paljon. Hei, tervetuloa kaikille. Ja ennen kuin mennään paneelikeskustelun aiheisiin, niin muistutan meidän yleisöä siitä, että täällä on mahdollista esittää yleisökysymyksiä tässä tapahtuman loppupuolella. Otan niitä mukaan tähän keskusteluun. Ja niitä pystyy esittämään siellä striimissä näkyy linkki, tai sieltä pystyy striimin kautta lähettämään kysymyksiä. Ja lisäksi meillä kiertää sitten kapulamikki täällä siinä loppuvaiheessa. Niin miettikää nyt valmiiksi. Jos tulee mieleen jotain kysyttävää, niin pääsette kyllä esittämään niitä kysymyksiä. Riina tuossa lopetteli omaa puheenvuoroaan ja viittasi tähän Ukrainaan, niin voitaisiin oikeastaan jatkaa siitä, koska se on niin kuin Tomkin sanoi puheenvuorossaan, että on tällaisia merkittäviä, mikä se termi oli, sysäyskriisejä, ja jotka pistää asiat monelta tapaa uusiksi, niin
Miten te näette, että kun tässä tämä Venäjän hyökkäys Ukrainaan tapahtui ja sitten sen myötä on Venäjään kohdistettu massiivisia pakotetoimia ja sitten monet yritykset, julkisyhteisöt on lähtenyt vetämään pois toimintaansa ja katkaissut erinäisiä bisneksiään Venäjälle ja myös Valko-Venäjälle ja sitten Ukraina on taas puolestaan saanut paljon kansainvälisesti niin kuin tuenosoituksia, niin onko tämä kriisi muuttanut hetkellisesti tai mahdollisesti pysyvästi jotenkin näitä tämmöistä tärkeysjärjestyksiä, että miten kestävyyskysymyksiä tarkastellaan? Kuka haluaa aloittaa tai ottaa puheenvuoron? Riikka, ole hyvä. Kiitos. Ensinnäkin tämä tilannehan on tietysti aivan suunnattoman järkyttävä. Se on järkyttänyt meitä kaikkia ja tulee luomaan semmoisen epäjatkuvuuskohdan tähän meidän toimintaan. Ja mitä yritykset tällä hetkellä ajattelee, niin ehkä se hankalin on se, että nyt näkymä on niin sumea. On vaikea suunnitella, kun ei oikein tiedä, mitä on tulossa. Mutta mikä on ollut hyvää tässä tilanteessa, niin on tämä solidaarisuus, joka on löytynyt maista, organisaatioista, erityisesti yliopistoista ja yrityksistä ja erilaisista kansainvälisistä yhteisöistä. Mä itse näen, tässä on tietysti nyt sitä sumeutta ilmassa, mutta mä itse näen, että tämä voi olla merkittävä sykähdys sitten kuitenkin sinne vihreän siirtymän suuntaan ja sen digitaalisen siirtymän suuntaan ja voi itse asiassa kasvattaa aktiviteetteja ja nostaa aktiviteetteja. Et en näe mitään syytä poiketa tältä linjalta, mutta tässä eletään tällä hetkellä. Susanna, ole hyvä. Niin, tähän voisi ehkä sanoa sillä lailla, että kyllähän niin kuin rauha ja oikeudenmukaisuus, sananvapaus ja tällaiset asiat on ollut kestävän kehityksen tavoitteena ja kestävän kehityksen ytimessä ties kuinka kauan, mutta tästä tulee ehkä tämmöinen maantieteellinen siirtymä, että nämä on ollut ongelmia meiltä jossain kaukana, että ne ei ollut tässä meidän naapurissa. Ja nyt yhtäkkiä me täällä Euroopassa havahdutaan siihen, että itse asiassa se on meilläkin erittäin tärkeä, ehkä vähän hetkellisesti unhoon jäänyt osa sitä kestävyyttä, se rauha ja yhdenvertaisuus ja sananvapaus. Mari. Joo, kiitoksia. Hyviä kommentteja kollegoilta. Jollain tavalla tämä tilanne on niin järkyttävä, että mun on hirveän vaikea niin kuin oikeastaan sanottaa sitä, että tällä olisi joku niin kuin hopeareunus. Että jollain tavalla meidän pitäisi niin kuin kansainvälisenä yhteisönä saada tämä Venäjän aiheuttama sota loppumaan mahdollisimman nopeasti. Ja yksi tapahan siinä vaikuttaa on tietysti se, että lopetetaan rahoittamasta Putinin sotakoneistoa, eli luovutaan venäläistä fossiilista polttoaineista mahdollisimman nopeasti. Ja mä itse näen, että tämä tulee kiihdyttämään niin kutsutaan vihreää siirtymää erittäin paljon. Ja yksi syy tähän on se, että nythän me puhutaan sellaista asioista, kun puhutaan puhtaasta energiasta, me puhutaan huoltovarmuudesta, me puhutaan resilienssistä, omavaraisuudesta, niin mä oon ihan varma, että me tavallaan tällä narratiivilla saadaan mukaan sellaisia ihmisiä, jotka eivät välttämättä ole kauhean kiinnostuneita ilmastonmuutoksen hillinnästä tai eivät ymmärrä sen tärkeyttä. Eli mun mielestä meidän kannattaa myöskin niin kuin miettiä erittäin paljon sitä, että miten me puhumme tässä tilanteessa tästä vihreästä siirtymästä. Sini, ole hyvä. Joo, tämä oli itse asiassa ihan mielenkiintoinen, että sanoit, että tässä saatetaan niin kuin innostaa heitä, joita ei muuten ehkä olisi niin paljon kiinnostanut nämä asiat, niin mä näen tämän opiskelijaliikkeessäkin tosi vahvasti, että nyt viimeistäänkin ne, joita ei vaikka kestävä kehitys tai ehkä nämä rauhankysymykset niin paljon aiemmin kiinnostanut, niin se on noussut nyt tosi paljon pinnalle ja sieltä nousee tavallaan iso huoli, että mitä tälle tilanteelle voi tehdä, mitä opiskelijat voi tehdä ja mitkä on ne ratkaisut, miten nyt voidaan reagoida. Tässä on jotenkin viime päivinä noussut jotenkin sen tyyppisen uutisen, mitä muistelee jostain, mä en muistele yhtään mitään 70-luvulta, koska en ollut olemassakaan silloin, mutta olen lukenut, että silloin puhuttiin öljykriisin aikaa esimerkiksi energian säästämisestä, ja sehän on niin kuin puuttunut kokonaan tämmöisestä jotenkin tämmöisestä kestävyyskeskustelusta näihin päiviin asti jotenkin. Tekeekö tämän tyyppiset asiat nyt sitten paluuta, kun näyttää, että tulee niukkuutta? Mari? Tekee ihan ehdottomasti paluuta. Ja mehän Sitrassa eilen julkistettiin meidän 4 ehdotusta siihen, että jos niin kuin päädytään syvään energiakriisiin, että kukaanhan ei tietenkään toivo minkäänlaista energiakriisiä tai ruokakriisiä, mutta kyllä meidän tässä tilanteessa ikävä kyllä pitää miettiä vähän näitä ikäviäkin skenaarioita, että selvitään niistä.
kriisistä. Ja 70-luvun energiakriisistä on paljon opittavaa ja lisäksi myöskin mitä Japanissa tapahtui Fukushiman onnettomuuden jälkeen, niin ajatelkaa, että Japanissa pystyttiin vähentämään energian kulutusta 50% toimenpiteillä, joita tehtiin kaupungeissa, joita kansalaiset teki, joita yritykset teki. Ja tänäkin päivänä Japanin energiankulutus on alhaisemmalla tasolla kuin vuonna 2011. Ja kyllähän me aika holtittomasti Suomessakin käytetään energiaa. Mä luulen, että jos me nipistettäisiin meidän energiankulutuksesta vaikka 20-30%, niin se ei varmasti vaikuttaisi kenenkään elämänlaatuun. Hei, miten te näette, jos ajatellaan vielä ihan pieni hetki tästä Ukrainan tilanteesta, että mitä suomalaisen yliopistokentän pitäisi mahdollisesti tehdä? Riina tässä puheenvuorossa hyvin tähän viittaskin. Onko se niin, että pyritään jotenkin ylläpitämään niitä tämmöisiä niin sanottuja kansalaisyhteiskunnan tason yhteyksiä samaan aikaan, kun Venäjän poliittista johtoa pyritään eristämään ja asettamaan talouspakotteita ja sitten pyritään pitämään Ukraina ja ukrainalaiset mahdollisimman hyvin jotenkin tässä tiedeyhteisössä mukana, vai mitä kaikkea tässä voi tehdä? Susanna? No ainakin Helsingin yliopistolla nyt muutaman päivän vanhaa tietoa, että sit sieltä voi riveistä joku huudella ja korjata, jos on jo päivitetty taas eteenpäin, niin on menty siihen ajatukseen, että ukrainalaisia opiskelijoita erityisesti tuetaan ja avataan ovia yliopistolla ja avoimessa yliopistolla mahdollisuuksia heille, mutta samaan aikaan pyritään ajamaan alas yhteistyötä venäläisten tutkijoiden kanssa ja sitten on käyty ihan tällaisia niin kuin näinkin konkreettisia keskusteluja, että mitä teen, jos olen lupautunut vastaväittäjäksi venäläiseen yliopistoon ja niin kuin, mitkä on sellaisia niin kuin voimassa olevia prosesseja, jotka voidaan viedä loppuun ja mitkä on niin kuin ikään kuin uusia avauksia, joita ei nyt sovi tässä tilanteessa avata. Ja se on mun mielestä oikeasti niin kuin mielenkiintoinen kysymys, että mikä on niin kuin se relevantti sanktio, koska on hyvin epäselvää, että mitkä on ne kansalaisyhteiskunnan vaikutukset versus sitten Venäjän johdon niin kuin intressit tässä, että mitä me tuetaan ja mitä me sanktioidaan. Se on aika kiperä kysymys. Kyllä, joo, juuri tämä niin kuin yksilö, tai että edustaako joku tutkija tai saatika sitten opiskelija niin itseään vai edustaako hän tietyllä tapaa Venäjää tai Venäjän jotain instituutioita. Riikka, sulla oli kommentti. Joo, kiitos. Yliopistothan on reagoineet tosi hienosti tähän tilanteeseen ja on tehty paljon semmoisia toimenpiteitä, joilla on tultu ukrainalaisia opiskelijoita vastaan ja ylipäätänsä kansainvälisiä opiskelijoita vastaan. Sen lisäksi mä haluaisin korostaa sitä asiaa, että yliopistot tutkii. Teillähän on paljon tietoa tästä asiasta, tuokaa se tieto esiin. Tuokaa se keskusteluihin, tuokaa se käytettäväksi ja jatkakaa sitä. Se on ehdottomasti se yksi, mitä yliopistoissa kannattaa tehdä. Sitten toinen asia, jossa mä niin vetoon oikeastaan yliopistoihin työyhteisönä ihan yhtä lailla kuin kaikkiin muihinkin työyhteisöihin, niin nyt meidän pitää osoittaa suomalaisen työyhteisön vahvuudet ja tavallaan niin kuin ei sortua semmoiseen syrjivään asenteeseen täällä Suomessa yhtään kenenkään suuntaan. Ja tämä on tosi tärkeä asia, että työ ei saisi syrjiä tässäkään tilanteessa, että se pätee, me ollaan yhdessä täällä. Mari, oliko sulla tähän kommentti? Ei ollut suoraan, okay. Mutta toki mielellään vaan kommentoida, että mun mielestä on erittäin tärkeää, että oikeastaan niin kuin venäläisten instituutioiden kanssa lopetetaan institutionaalinen yhteistyö, mutta todella se on myöskin niin kuin tärkeää, että koko ajan tuodaan länsimaista tietoa, että millä tavalla me nähdään täällä Venäjän tilanne, ja esimerkiksi tämmöinen tutkijayhteistyö on siinä hyvin tärkeää. Ja vaikka niin kuin erilaisia pakotteita on paljon annettu Venäjälle, niin kyllä mä näen, että ihan ehdottoman tärkeää on se, että meidän pitää mahdollisimman nopeasti päästä irti venäläistä fossiilista polttoaineista, jotta me lopetamme niin kuin tämän toiminnan rahoittamisen, että kaikki tällaiset ehkä pienempimuotoiset pakotteet, niin ne ei välttämättä johda siihen tulokseen, jos me jatkamme niin kuin tätä fossiilisten käyttöä. Mutta sitten kansalaisyhteiskunnan tukeminen on erittäin tärkeää sekä venäläisten, ukrainalaisten että myöskin suomalaisten. Eli kaikki oikeastaan ollaan niin kuin uudenlaisessa tilanteessa ja ihan varmasti kaikki tarvitsee niin kuin tukea tässä ja keskustelufoorumeita ja työpaikkojen merkitys kasvaa erittäin suureksi. Miten näkyykö tämä jollakin tapaa opiskelijan liikkeen kautta tai opiskelijoiden näkökulmasta tämä tilanne?
No joo, näkyy, että me ollaan tosi paljon esimerkiksi Hyllissä pidetty esillä tätä Student at Risk-apurahajärjestelmää, jonka avulla siis tuetaan väkivaltaa ja vainoa pakenevia opiskelijoita. Tämän on tarkoitus laajentua myös koskee muitakin kuin ukrainalaisia opiskelijoita, mutta nyt koska on aika kiire, niin ollaan ajettu myös sitä, että yliopistot itse tekisivät aloitteita, tarjoaisi näitä niin kuin, erillisoikeudella mahdollisuuksia opiskella opiskelijoille, ja Helsingin yliopistossa muun muassa on tätä jo tehtykin, mikä on tosi hienoa nähdä, että tätä on tapahtunut näin nopeasti, mutta nyt tosiaan tarvitaan niitä nopeita toimia. Joo, voidaan varmaan mainita tässä välissä, että Helsingin yliopisto siis on, mikä nyt oikein muistan, eli on antanut mahdollisuuden, jos on ukrainalaisilla opiskelijoilla Ukrainan korkeakouluissa tutkinto kesken, niin suorittaa sen sitten Helsingin yliopistossa loppuun. Kyllä. Tom näyttää siltä, että about sinne päin. Kyllä, jo omasta vapaamuotoista hakemuksesta. No, sinne päin. Hei, puhutaan vähän sitten Suomesta ja yliopistojen arjesta. Suomessa on siis 14 yliopistoa, jossa opiskelee yli 150 000 opiskelijaa ja lisäksi on semmoiset 30 000 ihmistä töissä. Se on aika iso määrä ihmisiä. Sehän puhutaan niin kuin suuresta työyhteisöstä, vaikka nämä nyt ei kaikki niin kuin yliopistot yhtä ja samaa työyhteisöä olekaan, mutta siis kattaa suuren määrän ihmisiä. Niin miten te näette, miten suuri merkitys yliopiston arjessa tavallaan tehtävillä kestävyysratkaisulla on yhteiskunnan kannalta? Susanne. No ehkä ennen kaikkea siinä mielessä, että yliopistot on yhdenlaisia tärkeitä suunnannäyttäjiä, ja kaikki mitä meillä tehdään, niin se säteilee myös sit yhteiskuntaan, ihan vaikka opiskelijoiden myötä, jotka kulkee tämän meidän arjen läpi ja vie siitä sitten jotakin mukanaan jatkossa uusiin paikkoihin, missä he toimii yhteiskunnassa. Mutta että jos ajattelee tuota ihmismassaa, niin sehän nyt vastaa jo aikamoista kaupunkiakin Suomessa, että voisi sanoa, että ihan yhtäkkiä heittämällä, jos yliopistot kykenee muuttamaan toimintansa kerta kaikkiaan kestäväksi, niin se vastaisi sitä, että melko iso suomalainen kaupunki olisi humpsista vaan täysin kestävällä pohjalla toimimassa. Kyllä. Mari. Joo, mä näen tämän oikeastaan kahdella tapaa, että yliopistojen arjessa se oma toiminta. Juuri kuultiin hienoja linjauksia hankintoihin liittyen, ja yliopistot tekee todella paljon hankintoja, mutta sitten esimerkiksi rakennuksiin, vaikka rakennusten energian käyttöön, lämmitykseen liittyen, minkälaista ruokaa tarjoillaan, sitten miten esimerkiksi liikutaan yliopistoille, niin sillähän myöskin niin kuin periaatteessa yliopistoyhteisöllä on aina valinnan paikka, mutta se on niin kuin, ehkä vielä tärkeämpää on se vipuvaikutus, minkä tämä 180 000 henkilöä voi tehdä. Et jos me ajatellaan, että suurin osa heistä lähtisi edistämään kestävän kehityksen periaatteita ja oikeastaan niin kuin tällaista uudenlaista sivistysajattelua, niin vipuvaikutus yhteiskuntaan olisi tosi suuri, että jokainen ihminen hän yleensä vaikuttaa 3-4 ihmiseen, jotka ovat siinä lähipiirissään. Niin mun mielestä tämä olisi semmoinen oikeastaan niin kuin kampanjan paikka myöskin. Miten se kertoo tavallaan yliopistojen tämmöisestä niin kuin painoarvosta tai merkityksestä, kun aina kun yliopistolta tulee joku, nyt otetaan vaikka joku kasvisruokaan tai naudanlihan poisjättämiseen yliopiston ravintoloiden ruokalistalta, niin sitten tulee huomattava yhteiskunnallinen keskustelu, joka niin kuin noteerataan joka paikassa. Onko se niin, että kertooko tämä siitä, että yliopisto on isoja suunnannäyttäjiä suomalaisessa yhteiskunnassa laajemminkin? Riikka. Kyllä mä sanoisin, että siitä se kertoo. Olkaa ylpeitä siitä, että teidän toiminta aiheuttaa keskustelua. Sehän on hyvä asia. Voiko se johtaa niin kuin tavallaan kokoaan suurempaakin murrokseen silloin? Voi ihan varmasti, ja sitten ajattelin tuohon äskeiseen kysymykseen, että mitä yliopistot voi tehdä. Eihän tässä tarvitse rajoittua siihen, että mitä yliopistot Suomessa voi tehdä. Yliopistot on osa kansainvälistä verkostoa, ja itse asiassa sitä samaa ajatteluahan voi laajentaa sitten näiden verkostojen kautta koskemaan koko maapalloa. Sitten ollaan jo todella ison yhteisön ääressä.
Mari. Joo, mä näen myöskin, että yliopistot on erittäin suuria mielipidevaikuttajia Suomessa. On todella hienoa, mitä linjauksia on tehty esimerkiksi ruokavalioon liittyen. Ja ihan varmasti se herättää myöskin yksi yliopisto, kun tekee tällaisen rohkean linjauksen, niin se herättää muita yliopistoja, mutta se herättää myöskin muita toimijoita. Ja mä oon niin kuin ilokseni huomannut, että ei pelkästään yliopistokentällä, mutta esimerkiksi kaupunkien välillähän on nyt tämmöinen positiivinen kestävyyskilvottelu. Ja se on erittäin hyvä, että tavallaan positiivisessa hengessä hyvän asian äärellä kilvotellaan siitä, että kuka tekee enemmän, kuka tekee rohkeimpia asioita, niin sillä me saadaan muutos aikaiseksi. Susanna ja sitten Sini. Joo, mä ajattelen, että mä niin kuin haluaisin vielä kannustaa juuri näistä esitetyistä syistä niin yliopistoja kirittämään vielä itse itseään ja opiskelijoita kirittämään yliopistoa siinä, että me voitaisiin olla vielä rohkeampia ja ketterämpiä kestävyysavausten tekijöitä, koska kuka muu, jos ei yliopistot? Eikö me olla just se organisaatio, jonka pitäisi aina olla etunenässä kaikessa niin tärkeässä uudessa niin kuin toteen näytetyn tietoon perustuvassa tämmöisessä uudistamisessa? Sini. Joo, ehdottomasti, ja ehdottomasti opiskelijat kirittää ja nyt jo tekee sitä että mä täältä vähän pongasin, että esimerkiksi Unicafella poistettiin tosiaan naudanlihan poistettiin ravintoloiden tarjonnasta pari vuotta sitten, ja se vähensi Ylvan sitten ravintolaliiketoiminnan raaka-aineiden hiilijalanjälkeä 11% vuodessa. Ja näitä niin kuin opiskelijaravintoloissa on aika paljon aika kunnianhimoisia niin kuin erilaisia linjauksia, ja tätä todellakin pidetään esillä, ja me ollaan iloisia, että yliopisto on ottanut tähän kantaa ja käyttänyt niin kuin arvovaltaansa siihen, että yhä enemmän tulee normaaliksi se, että syödään kasvisruokaa. Me ollaan sitä Syllissäkin tehty jo monta vuotta, se tuli meidän liittokokouksesta aloitteena opiskelijoilta, että tapahtumissa pitäisi olla pelkkää kasvisruokaa. Se on nuorisojärjestöillä ollut vuosia käytössä, ja nuorten ilmastohuippukokouksessa muun muassa 500 henkilöä söi pelkästään vegaanista ruokaa. Et toivottavasti tämä vaan laajenee, ja tässä yliopistot toivottavasti näyttää muutkin esimerkkiä. Nämä ilmastokysymykset on ylioppilaskunnilla ollut merkittävässä roolissa varmasti sen vuoksi, että nuorille se on ollut äärimmäisen tärkeä teema. Toinen, mikä on ylioppilaskunnissa ollut merkittävässä roolissa, on myös sitten nämä niin kuin yhdenvertaisuuskysymykset. Miten sä näet ylioppilaskunnan näkökulmasta, että onnistutaanko näissä yhdenvertaisuuskysymyksissä niin, että saadaan kaikki oikeasti yliopistoyhteisössä mukaan? No joo, molemmat on tärkeitä noista ilmastokysymyksistä. Ehkä ensin voi lyhyesti sanoa sen verran, että tosiaan ehkä nuorisobarometrissakin näkyy jo, että nuoret on tosi huolissaan ilmastonmuutoksesta. Tuossa kuultiin jo avauspuheenvuorossa siitä lyhyesti maininta. Opiskelijat on myös, se näkyy tosi paljon meillä Syllillä vahvasti myös siinä, että niin kuin kentältä tulee ja ylioppilaskunnista tulee toiveita, että Syllin pitäisi vaikuttaa siihen, että tehdään kunnianhimoisempaa ilmastopolitiikkaa ja edistetään kestävää kehitystä aktiivisemmin. Ja tämä näkyy, tämä on tosi vahvasti, kun itsekin voi katsoa oman opiskeluuran alusta loppuun, että miten paljon on tullut siellä ylioppilaskunnissa pinnalle. Ja ihan konkreettisesti näkyy vaikka silleen, että kestävästä kehityksestä vastaava hallituslainen on lähes kaikissa ylioppilaskunnissa. Ja ihan tämä ekologinenkin kestävyys, se, että sitä pidetään tärkeänä, näkyy jo ihan siinä että vaihdetaan sitsi ruokailuvälineet pois kertakäyttöisistä, mutta ihan näihin strategioihin ja linjapapereihin. Ja esimerkiksi Hyylä Helsingissä on kestävän kehityksen ohjelma, joka tunnustaa sit kestävän kehityksen osana kaikkia sektoreita. Vaikuttaa tietysti ylioppilaskuntien linjaukset just näihin opiskelijaruokaloihin, mistä puhuttiin, kiinteistöihin, moneen muuhun. Ja itse asiassa kannattaa katsoa, kun UNDP Finland YK:n kehitysohjelma teki tämmöisiä haastatteluja siitä, että miten ylioppilaskunnat edistää kestävää kehitystä. Se on aika hyviä esimerkkejä. Suomeksi löytyy viime vuonna 3 eri ylioppilaskunnalta haastatteluja. Ja se on tosi vaikuttavaa ja uskotaan, että sieltä kyllä siellä ollaan valmiita tekemään työtä, jotta kestävä kehitys olisi pinnalla. Ja just tuo globaali vastuu, mikä tässä myös korostui ja tuli tuossa alkupuheenvuorossa jo, niin se tavallaan on myös tosi vahvasti meillä pinnalla ja pidetään muun muassa kehitysyhteistyötä, ollaan tehty 50-luvulta asti Syllillä, Hyyllä myös tosi pitkään ja pidetty näitä teemoja esillä. Ja sitten vielä, sori vähän meni pitkäksi, mutta tähän yhdenvertaisuusasiaan, niin sekin on tosi hyvä kommentti ja hyvä tärkeä aspekti, että meillä on vielä paljon tehtävää, että voidaan oikeasti ottaa kaikki aidosti kaikkien tarpeet huomioon, kaikki oikeasti kokee, että heitä kuullaan, he voi aidosti osallistua.
Tietysti yksi haaste, mitä ollaan myös nostettu esiin, on muun muassa tämä niin kuin ihan esteettömyys yliopistoilla, että kaikki yliopistot ei vieläkään ole esteettömiä, liikuntarajoitteista ne ei ole ehkä niin helppo kiinnittyä opiskelijayhteisöön, kiinnittyä opiskelijatoimintaan, kiinnittyä siihen kampuselämään, joten tämä on niin kuin keskeinen haaste. Ja tämä on muuten semmoinen asia, mitä me pidetään meidän kehitysyhteistyössäkin tällä hetkellä pinnalla, että meillä on yliopistoja tuetaan inklusiivisemman koulutuksen takaamiseksi Etiopiassa. Sitten Mari. Joo, kiitos. Mulla ei ihan suoraan tähän kysymykseen liittyen ole, mutta mä sain yhden idean ja haluaisin ehkä esittää pienen haasteen, vaikkapa sitten Helsingin yliopistolle. Anna mennä. Me aloitettiin tästä Ukrainan tilanteesta ja tästä kauheasta sodasta ja ainakin mä itse ajattelin, että tässä tilanteessa ihan jokaisen organisaation pitää miettiä, mitä voi tehdä enemmän resilienssin, omavaraisuuden ja huoltovarmuuden kasvattamiseksi. Ja kun puhuttiin siitä, että yliopistot on erittäin suuria mielipidevaikuttajia, niin mitäpä jos nyt joku yliopisto, olkoonkin vaikka Helsingin yliopisto, miettisi, että mitä olisi tämmöiset sota-ajan superteot, joilla yliopisto pystyy edistämään tätä vihreää siirtymää. Energiansäästökampanja, enemmän kasvipohjaista ruokavalia, vaikka lämmitys 1 astetta pienemmäksi ja miten sitten opiskelijat ja yliopistoyhteisön jäsenet liikkuvat yliopistolle, ei mielellään omalla fossiilisia polttoaineita käyttävällä autolla. Tämä olisi aivan mielettömän mahtava. Tämä varmaan saisi mediahuomiota ja voisi sitten taas tavallaan haastaa muitakin organisaatioita tekemään samanlaista. Tämä on erittäin hyvä. Hyvä. Nyt on haaste heitetty. Hei, puhutaan vähän opetuksesta ja tutkimuksesta seuraavaksi. Mitä te näette, että millaisia eväitä yliopistojen pitäisi tänä aikana tarjota opiskelijoille, että he saa valmiuksia ratkaista näitä globaaleja valtavia kriisejä, mitä tässä on käsillä? Haluaako Susanna lähteä siitä liikkeelle, sitten Riikka vaikka? Joo, tietysti tärkeintä on se, että kaikille korkeakouluopiskelijoille, miksei muillakin opiskelujen tasoilla, olisi jonkunlainen niin kuin perusosaaminen kestävyyden konsepteista. Ja esimerkiksi Helsingin yliopistossahan on nyt niin, että meillä on pilotoitu just viime vuonna tämmöinen kestävyyskurssi, joka tulee tarjolle ihan kaikille opiskelijoille. Meillä on suuret toiveet, että valtaosa Helsingin yliopiston opiskelijoista kävisi tämän kestävyyskurssilla ja heillä olisi niin kuin perusymmärrys siitä kestävyyden problematiikasta. Mutta tämä ei toki riitä ja lisää töitä tehdään sen asian eteen. Mutta että sitten yleisempänä konseptina mä ajattelen, että se mitä ihmisiltä usein puuttuu on tämmöinen niin kuin systeeminen ymmärrys. Ja se tarkoittaa sitä, että kun asiat on niin kompleksisia, monimutkaisia ja toisistaan riippuvaisia, niin kun me ollaan totuttu semmoiseen opetukseen, että opiskellaan aina yhtä asiaa kerrallaan, niin sitten monille tulee vähän semmoinen pakokauhu niiden tosi monimutkaisten ongelmien edessä. Mutta mä uskon niin, että jos meidän koulutuksessa olisi vaikka jo päiväkodeista alkaen se niin kuin ajattelu siitä, että asiat on dynaamisia, niissä on erilaisia niin kuin, odottamattomiakin palautemekanismeja, ne on laajoja systeemejä. Ja meillä olisi niin kuin rakentuisi se mentaalimaailma semmoiseksi, että meidän olisi helpompi hyväksyä se, että aina kun me lähestytään jotain asiaa, niin se on vaikea ja monimutkainen ja niin kuin me tartuttaisiin siihen ehkä erilaisella ilolla eikä sillä pakokauhulla. Ja sitten ihan niin kuin käytännön työkaluksi mä toivoisin opiskelijoille tosi paljon semmoisia neuvottelutaitoja, koska mitä tahansa tieteellistä tietoa me pyritään soveltamaan meidän elämässä muuallakin yhteiskunnassa sitten, jos siirrytään niin kuin maisteri- tai väitösvaiheen jälkeen muualle, niin ne hyvät neuvottelutaidot on niin kuin avain siihen, että se tieteellinen tieto tulee kuulluksi siellä yhteiskunnassa. Riikka, sä katsot tätä elinkeinoelämän suunnalta, niin miltä se näyttää? Joo, katson siltä kulmalta ja voin ottaa tuosta 2 asiaa Susannalta jo heti ja jatkaa niistä, josta toinen taas on tämä systeemisyyden ymmärtäminen. Eli kun me puhutaan siirtymästä, niin me puhutaan jostain, joka kestää aika kauan. Ja nämä niin kuin vihreä siirtymä ja sitten toisaalta tästä rinnalla ja päällekkäin tapahtuva digitaalinen siirtymä, niin ne on tällaisia systeemisiä muutoksia. Ja silloin yliopistojen omalta osaltaan pitää sen lisäksi, että opetetaan ymmärtämään, että nämä on tämän tyyppisiä asioita, niin myös olla osa sitä yhteisöä, joka toteuttaa tätä siirtymää. Niin silloin ne yhteistyötaidot ja mukana oleminen on tosi tärkeitä asioita. Susanna mainitsi tästä, että on tulossa kaikille tarjolle tällainen kestävyyden koulutuskokonaisuus. Se on tosi hyvä.
Ja paljon meiltäkin kysytään sitä, että no mitä nyt oikein sitten pitää opettaa, että tavallaan saadaan niitä ihmisiä, jotka osaa tehdä tämän hiilineutraalin muutoksen. Niin sehän on niin, että joka ikinen meistä tarvitsee sen oman perusosaamisensa. Jos on lääkäri, pitää osata olla lääkäri. Jos on pappi, pitää osata olla pappi. Jos on kauppatieteilijä, pitää ymmärtää taloudesta. Mutta sitten siihen päälle tarvitaan tämä niinku ymmärrys siitä, että mitä tämä on, mitä on ilmastonmuutos, mitä on tämä kestävyyden kokonaisuus, jotta nämä ihmiset työelämässä pystyy viemään niin kuin sen oman alan osalta sitä asiaa eteenpäin. Ja nimenomaan sitä, mitä kansliapäällikkökin tässä alkuun kuulutti, niin tuomaan sitä toivoa. Tuomaan sitä, että me löydetään näihin ratkaisuja. Ja ihan niin kuin Tom sanoi Helsingin yliopiston osalta tai ylipäätänsä yliopistojen osalta, että paljon on jo tehty. Ihan samalla tavalla paljon on tehty jo yrityksissä. Meidän yritykset on edelläkävijäyrityksiä ja nyt tietysti tässä tilanteessa mä toivoisin erityisesti, että yliopistot kävisivät dialogia elinkeinoelämän kanssa, yritysten kanssa, että me saadaan ne tekijät sinne, jotka tekee niitä konkreettisia käytännön ratkaisuja ja vie muutosta eteenpäin. Ja siihen on myös tämä tämmöinen kestävyysohjelmakokonaisuus, tosi hyvä ratkaisu niiden ihmisten osalta, jotka on jo siellä työelämässä, jotka niin kuin tarvitsee jotain, millä ne päivittää heidän sen nykyisen osaamisen. Mehän paljon puhutaan tästä jatkuvan oppimisen tarpeesta ja siitä modulaarisuudesta, niin nämä on juuri niitä elementtejä, joita niin kuin odotetaan, että saadaan yliopistoilta ja muiltakin oppilaitoksilta tähän tarjontaan. Niin tässä ei ole oikein aikaa odottaa, että yliopistosta valmistuisi uusi sukupolvi, jotka ymmärtää sitten nämä kestävyyskysymykset, vaan että kaikkien, jotka on jo työelämässäkin, pitää pystyä niin kuin Kyllä, tässä pääsemään kiinni. Kyllä, tässä on tosi monta aikajännettä, jotka tapahtuu samaan aikaan. Kyllä. Sini, miltä tämä näyttää opiskelijoiden näkökulmasta sitten? No, tämä on itse asiassa aika hyvä kysymys, ja täällä tuli tosi hyviä pointteja just tästä systeemisyydestä ja muista, mutta ehkä nyt jos vaikka jaan omaa kokemusta, mä oon oikeustieteilijä ja siitä on ehkä noin 3 vuotta, kun meillä oli aika iso sali ja luennoitsija näytti YK on kestävän kehityksen tavoitteet ja kysyi, että kuinka moni tietää, että mitä nämä on, ja alle puolet tiesi. Ja se ehkä niin kuin kertoo myös siitä, että miten huonosti niin kuin eri aloilla ehkä ymmärretään näitä asioita. Toi on tosi iloinen asia, että on tulossa tämmöisiä kestävyysopppimiskokonaisuuksia, mihin pääsee sit eri aloilta mukaan. Mä toivon vielä, että se niinku kestävyys olisi kaikilla aloilla niinku sisäänrakennettuna tai pakollisena oppiaineena, jotta se oikeasti varmasti tulisi huomioitua, koska ihan omalla alallakin, ja juristit todellakin meidän pitäisi ymmärtää tästä kestävästä kehityksestä ja ilmastonmuutoksesta vaan enemmän, niin mä toivon, että tämä kyllä pikaisesti saataisiin korjattua tämä ongelma. Mä muistan itse opiskellut aikana tuolla valtiotieteellisessä tiedekunnassa, niin about kaikkien oli pakko tietty määrä tilastotiedettä osata, niin tässä on ehkä vähän samantyyppisestä kysymyksestä tai asiasta kyse. Mari? Joo, ehdottomasti kestävyysasiat pitää saada siten, että ne on ihan niin kaikissa perusopinnoissa ja jokainen tuleva ammattilainen tai asiantuntija ymmärtää niin kuin tavallaan tämän muuttuneen tilannekuvan. Jos me katsotaan vaikka näitä ekologisia haasteita, niin tilannekuvahan muuttuu koko ajan ja se haastaa myöskin niin kuin yliopiston opetuksen ja myöskin tutkimuksen, että meidän pitää tavallaan tehdä siinä relevantissa tilannekuvassa niitä eri toimia liittyy sitten opetukseen tai tutkimukseen. Tilannekuvaahan ikävä kyllä nyt esimerkiksi ekologisten haasteiden suhteen on se, että me ihmiset ollaan lämmitetty ilmastoa jo 1,2 astetta ja miljoonaa eliölajia on vaarassa kuolla sukupuuttoon. Eli tämä pitäisi olla se lähtökohta ja sitten katsoa, että miten nämä ratkaistaan. Ja kyllä mä itse uskon, että nämä on ratkaistavissa, että kyllä ihmiset ovat loppujen lopuksi niin viisaita, että me tajutaan, kun kaikki ymmärtää sen tilannekuvan. Nyt mun mielestä suuri ongelma on se, että sitä tilannekuvaa ei ymmärretä samalla tavalla. Ja sitten taas toisaalta myöskin se, että mehän ei tulevaisuudessa tarvita vaan niin kuin tavallaan esimerkiksi vihreän siirtymän asiantuntijoita, vaan kaikkien pitää ymmärtää, mikä heidän roolinsa on siinä, että oli sitten juristi tai oli lääkäri tai valtiotieteilijä tai vaikka kemisti. Nämä on tosi tärkeitä. Hei, otetaan myös tutkimusta vähän tähän keskusteluun. Nyt puhutaan koulutuksesta, niin miten sitten tämä tutkimustoiminta, miten te näette, että kuinka hyvin tämä suomalaisten yliopistojen tutkimustoiminta tällä hetkellä on ratkaisemassa näitä isoja kysymyksiä? Haluatko
Susanna jälleen aloittaa. Kuinka hyvin tutkimus on ratkaisemassa isoja kestävyyskysymyksiä? No, yhtäältä voisi sanoa, että sinänsä tosi hyvin. Että mä itse kirjasin itselleni muistiin ajatuksia ennen tänne tuloa, ja yksi ajatus, jonka mä kirjasin muistiin, että hei, että eihän meillä olisi puoliikaan näistä kestävyysongelmista, jos tutkijoita olisi kuunneltu. Me on kymmeniä vuosia tiedetty ilmastonmuutos, lajikato. Mä oon nuorena opiskelijana ollut niistä jo huolissani, koska olen ympäristöbiologi koulutukseltani, että kyllä ne oli tiedossa. Ja tutkijat on tehnyt ikään kuin oikeita asioita siinä mielessä. Mutta että se 1000 taalan kysymys tai biljoonan euron kysymys on se, että miten se ääni tulisi vahvemmin kuulluksi yhteiskunnallisessa päätöksenteossa ja kaikessa siitä, mitä me ihmiset arjessa puuhataan. Se on ehkä se niin kuin isompi kysymys. Kyllä silti ajattelen, että on todella tärkeää myös vahvistaa semmoista tietoista, kokonaisvaltaista kestävyystutkimusta ja sen roolia yliopistoissa, että aikaisempi kestävyyttä tukeva tai kestävyysasioita käsittelevä tutkimus on ollut ehkä pikkasen hajallaan ja sitä on tarkasteltu aina jonkin tieteen alan näkökulmasta, vaikka oikeustieteen tai biologian tai jonkun muun alan, ja sitten voi olla niin, että ne ei niinku kohta, että lainsäädännössä tehdään yhtä ja sitten biologi huutaa toista ja ikään kuin ei tapahdukaan järkeviä asioita sit yhteiskunnassa sen takia, että se semmoinen tietoinen tieteiden välinen, monen alan yhteinen työskentely on ehkä se, mitä nyt tarvitaan erityisesti. Mari. Joo, erittäin hyviä pointteja, allekirjoitan ne kaikki. Mun mielestä meidän tutkimus on erittäin hyvin ajan tasalla ja todellakin luomassa näitä ratkaisuja, mutta ehkä mitä mä vielä kaipaisin, niin olisi semmoista monitieteellisempää lähestymistapaa. Et mehän aika hyvin tiedetään kuitenkin tämä ongelma, me tiedetään ratkaisut, mitä meidän pitäisi tehdä esimerkiksi ekologisen kestävyyskriisin osalta, mutta me ei tiedetä sitä, että miten me saadaan eri tahot hyväksymään ne ratkaisut. Niin tähän meidän pitäisi kehittää jonkunlaisia vaihtoehtoisia malleja, että mitkä ovat ne instrumentit, että me saadaan ihmiset ymmärtämään, että hei, että niin kuin kansliapäällikkö sanoi, että meidän jokaisen pitää muuttaa elämäntapoja ja meidän mietittävä kulutustamme, niin mikä on tavallaan se, että saadaan tämä tapahtumaan. Ja mä näkisin, että tässä myöskin yliopistoilla voisi olla iso rooli, että he voisivat miettiä erilaisia vaihtoehtoja ja sitten poliittisten päätöksentekijöiden olisi helpompi ehkä tehdä niitä päätöksiä. Riikka, mitä Mä tuumit tähän? tartun tähän Marin mainitsemaan monitieteellisyyteen. Että se on tosi tärkeää. Että me tietysti, jos nyt ajattelee vaikka Kiinaa, niin mitä olen oppinut Kiinasta ihan viime aikoina Sitran ennakointityöryhmissä, niin siellä se ajattelu kuitenkin menee, että me tehdään näitä hyviä asioita niin kauan, kun se tuo meidän kansalle hyvää. Ja maailmasta löytyy maita, joissa pitäisi sitten ymmärtää sen yhteiskunnan dynamiikka ja se, että mitkä on ne vaihtoehdot niille ihmisille, joihin he voi sitten perustaa oman elämänsä, jos he siirtyy pois semmoisista ammateista, tekemisistä, töistä ja toimialoista, jotka on tällä hetkellä saastuttavia toimialoja. Että on valtavan iso kokonaisuus ja jälleen se, että suomalainen tutkimus on kaikilla näillä eri osa-alueilla riittävän kansainvälisesti verkottunut, koska tässä on paljon asioita, jotka sit oikeastaan tapahtuu ja muuttuu todeksi vaan kansainvälisen yhteistyön kautta. Että on riittävästi näissä verkostoissa mukana vaikuttajan paikalla, haluaa sinne. Sini. Joo, mä palasin vielä vähän myös tähän tuohon monitieteisyyteen, että tai että miten saataisiin opiskelijat ymmärtämään eri tieteenalojen opiskelijoiden ja myöhemmin valmistuneiden näkökulmia, niin pitää ensin pehmentää vähän sitä äskeistä, että kun oikeuksessa ei ehkä oppinut kestävyydestä niin paljon, niin sitten kyllä viimeisenä vuonna tuli tarjolle toisesta tiedekunnasta kestävän kehityksen kurssi, jossa sitten pääsi työskentelemään eri alan opiskelijoiden kanssa, ja se oli ihan älyttömän hyvä tapa oppia ja ymmärtää, miten monesta eri näkökulmasta asioita voi katsoa, ja toisaalta just toi, että miten ehkä erilaisille eri silmälaseilla katsoville ihmisille voi saada läpi eri juttuja ja toisaalta sitten opettaa niitä oman alan tapoja katsoa asioita. Ja toinen sitten tämmöinen paikka, missä pääsee kohtaamaan muita tieteenalan harjoittajia, on ylioppilaskunta aina ja ylioppilaskuntatoiminta, ja se on myös luonut tämmöistä samanlaista mahdollisuutta. Puhutaan vähän tästä ajasta, tai siis aikataulusta. Tämä on aika semmoista,
jos sanoisin aika kriittistä toimintaa tämä esimerkiksi nyt ilmastonmuutokseen ja luonnon moninaisuuden tuhoutumisen niin kuin torjunta, niin mitkä ne niin kuin tutkimuksen tavallaan menetelmät ylipäätänsä on, mitä meillä on tavallaan käsillä, koska monestihan tutkimusprosessit, ne vie paljon aikaa. Onko jotain tapoja tavallaan, että vietäisiin suoraan niin kuin käytänteeseen samalla kun tehdään tutkimusta? Susanna, sä varmaan tunnet tarkemmin tätä niin kuin tutkimuskenttää tässä, niin miten sä ajattelet tuosta aikataulusta? Mä ajattelen aikataulusta niin, että tutkimusta on tärkeää jatkaa, koska me ei osata läheskään niin kuin kaikesta vielä tarpeeksi, mutta me ei voida jäädä odottaa sitä, että meillä on 50 tai 100 vuoden päästä tai 10 tai 20 vuoden päästä jotakin tietoa, niin kuin uusi sylillinen, vaan me voidaan luottaa siihen, että meillä on nyt jo todella vankkaa tietoa todella monesta asiasta, ja se tieto täytyy viedä vaan niin kuin todella vauhdikkaasti käytäntöön. Ja mä itse ajattelen, että se ei riitä, että tutkijat istuu jossain paneelissa tai pitää jonkun seminaarin tai kokouksen, vaan meidän pitäisi tehdä oikeasti työtä, sitä arjen työtä yhteiskunnan toimijoiden kanssa. Mennään mukaan suunnitteluprosesseihin, lainsäädännön neuvonantajaksi. Me toki tutkijat on paljon jo myös niin kuin tämmöisessä työssä, mutta haastaisin tutkijoita vielä niin kuin enemmän, isommassa määrin mukaan. Sanotaan niin, että jos tutkija suunnittelee jotain havainnointia tai koetta, niin olisiko joku organisaatio, joku käytännön toimija, jonka kanssa hän voisikin tehdä sen yhteistyössä, jos halutaan tutkia vaikka asukkaiden jotakin, kaupunkilaisten jotakin kokemusta jostain asiasta, kaupunkisuunnitteluun liittyvästä asiasta vaikka, niin sen sijaan, että tutkija tekee sen yksin akateemisessa maailmassa niin kuin tutkimusryhmänsä kanssa, niin voisiko olla joku kaupungin organisaatio, jonka kanssa hän tekisi sen yhtä jalkaa, jolloin se menisi suoraan se tieto siinä prosessissa ja myös siinä niin kuin tutkimuksen suunnittelussa tulisi jo semmoista dialogia, jossa molemmat puoliskot oppii paljon. Ja mä oon itse tutkijana päässyt tekemään tämmöisiä hankkeita ja se on ihan mielettömän opettavaista niin kuin molemmin puolin, aika vaikeaa, että hikipisaroit kyllä sit valuu suuntaan jos toiseenkin myös. Mutta sitten toinen juttu, mikä musta olisi tosi tärkeää, on se, että kun tutkijoilla on ihan siis oikeasti niin kuin uupumukseen asti haasteita välillä. Meidän pitäisi olla päteviä opettamisessa, tutkimuksessa ja akateemista excellenssiä ja yhteiskunnallista vuorovaikutusta ja osallistua yliopiston kehittämiseen ja kaikkea mahdollista. Niin mä ajattelin, että tutkijat yksin ei riitä, vaan sen lisäksi tarvittaisiin. Mä haastasin koko yhteiskunnan siihen, että kaikkiin organisaatioihin, jotka on 10 ihmistä suurempia tai jotain sellaista, niin siellä olisi yksi henkilö, jolloin olisi varattu kunnolla työaikaa. Ei mikään tunti viikossa, vaan niin kuin päivä tai 2 viikossa siihen, että se seuraa sen alan kestävyystieteen uusimpia tuloksia ja miettii, miten ne viedään sen organisaation toimintaan. Tämä myös kirittää niitä organisaatioita, että se ei olisi pelkkä ajanhukka myöskään. Riikka, miltä tämä kaikki kuulostaa? Mä olin Suomen Akatemiassa pystyttävässä strategisen tutkimuksen neuvostoa ja siellä tavoiteltiin yhteiskunnallisesti tärkeisiin sisältöihin suunnattavaa pitkäaikaista tutkimusta, joihin erityisesti haluttiin, että laaditaan tämmöinen vuorovaikutussuunnitelma ja se oli juuri tästä syystä, jotta tavallaan niin kun, sen tutkimuksen edetessä käydään jatkuvasti sitä dialogia niiden tahojen kanssa, jotka tulee tätä tietoa tarvitsemaan, joko valmiina tuloksena, taikka sitten sinä tietona, että tätä me tutkimme, ja me todennäköisesti tiedämme tästä asiasta vuoden päästä tai puolen vuoden päästä. Ja että siinä samassa yhteydessä mietitään myös niitä niin kuin poliittisen päätöksenteon prosesseja, joihinka sitä tietoa täytyy syöttää. Tämä on niinku kyllä tavallaan niinku tuo tutkimuksen rahoitusmaailman suunnalla tunnistettu, että tällaista tarvitaan, ja nythän en enää ole siellä Suomen Akatemiassa nykyään ja muissa tehtävissä, mutta että tämä toiminta edelleen pyörii. Ja te varmaan osaatte sanoa paremmin, että näkyykö tämä tahtotila riittävästi sitten sen rahoitustoiminnassa oikeasti, mutta ajatus oli tämä, että riittävän ajoissa ennakoiden käydään keskustelua niiden kanssa, jotka tulee tarvitsemaan sitä tietoa. Mari. Joo, alkuperäiseen kysymykseen liittyen, että onko meillä aikaa tutkia, huomioida niin kuin ilmastonmuutoksen tai ilmastokriisin hillinnän kiireellisyys, niin mehän
Meillä on erittäin hyvin teknisiä ratkaisuja, me tiedetään hyvin, mitä pitäisi tehdä. Nyt meidän pitäisi saada vain nämä tekniset ratkaisut skaalattua mahdollisimman nopeita. Toki me tarvitaan uusia ratkaisuja ja tutkimusta vetytalouteen tai vaikka negatiivisiin päästöihin liittyen, mutta tärkeintä olisi nyt niin kuin skaalata niitä olemassa olevia ratkaisuja. Ja tässä tullaan taas siihen monitieteellisyyteen, miten me saadaan eri tahot hyväksymään tavallaan se, että tarvitaan muutoksia, tarvitaan elämäntapoihin ja yritykset tarvitsee myöskin toimintaansa. Ja mä niin kuin katsoisin esimerkiksi tätä ehkä luonnontieteellisenä pidettyä ongelmaa, ilmastokriisiä, niin mä katsoin sitä hyvin paljon yhteiskunnallisena haasteena. Me tarvittaisiin nyt psykologeja miettimään, että hei, että millä me saadaan Mari ja kaikki muut muuttamaan elämäntapoja siten, että ymmärretään, että mitä pitää tehdä. Hei, tämä oli erittäin hyvä aasinsilta meidän viimeiseen teemaan, joka on siis se, että miten hyvin yliopistot toimii tällaisena yhteiskunnallisen keskustelun moottoreina. Miten te arvioitte tällä hetkellä, että onko suomalainen yliopistokenttä riittävän hyvin yhteiskunnallisessa päätöksenteossa ja keskustelussa mukana? Kuullaanko yliopistojen ääntä tai sitä tutkimuksen ääntä? Kuka haluaa aloittaa? Mä voin aloittaa kyllä. Mä näen, että tämä menee koko ajan parempaan suuntaan. Ja jos nyt äsken referoin sitä strategisen tutkimuksen neuvoston työtä ja rahoitustoimintaa, niin silloin jo mietin sitä, että tämä ei varmaan jää tutkijoista kiinni. Että tämä jää ehkä enemmän kiinni siitä, että onko siellä niin kuin muualla yhteiskunnassa kykyä käydä sitä dialogia. Onko poliittisella päätöksentekijällä kyky käydä dialogia oikea-aikaisesti ja oikealla tavalla. Ja tämä on varmaan semmoinen, missä vielä sitä kehittämistä tarvitaan, mutta se toisaalta kyllä myös tiedettiin. Mutta musta niin kun kaikki tämäkin tila, missä me tällä hetkellä ollaan, näitä vastaavia löytyy muiltakin yliopistoilta, kaikki ne keskustelut, mihin tutkijat osallistuu, niin musta ne on todella ansiokkaita. Ja mä toivon, että yliopistot työnantajana muistaa antaa tutkijoilleen tuen, kun he käyvät sitä välillä kriittistäkin keskustelua ja joutuvat ihan varmasti ikävienkin reaktioiden kohteeksi, mutta eihän tätä pidä sammuttaa. Hyvään suuntaan ollaan menossa, mutta tilaa on vielä mennä vielä enemmän. Kyllä, erittäin hyvä huomio tämä työrauhan tarjoaminen tutkijoille ja tämän tutkijoihin kohdistuvan vihapuheen karsiminen. Susanna. Mä ehkä vedin pitkään henkeä siihen sun kysymykseen, että onko tutkijoiden osallistuminen yhteiskunnalliseen keskusteluun niin kuin riittävää, niin sen takia, että mä ajattelin, että se on hirveän ristiriitainen se näkökulma, mikä mulla on itse pitkän linjan tutkijataustalla siihen, että yhtäältä on vaikea niin kuin nyt arvioida, että onko se tällä hetkellä riittävää, koska meillä on paljon semmoista niin kuin, ikään kuin kestävyysvelkaa nyt, että me ollaan huonossa jamassa sen takia, että meillä on aikaisemmin kuunneltu tutkimuksen ääntä tarpeeksi lujasti. Ja nyt tuntuu, että ollaan todella menty hyvään suuntaan, mutta on vaikea tällä hetkellä sanoa vielä, että onko se riittävää. Ja sitten samaan aikaan kuitenkin mulla on ihan viime vuosiltakin semmoisia kokemuksia, jossa itse on ollut viemässä tutkimusviestejä johonkin yhteiskunnalliseen niin kuin tilanteeseen. Ja sitten se kuitenkin kohtaa semmoisen asennemuurin, jossa esimerkiksi mun tutkimustuloksia on kutsuttu vaikkapa lillukan varsiksi, niin se kuvaa niin kuin sitä, että se asenne ei ihan aina niin kuin kuitenkaan sit ole kauhean vastaanottavainen. Niin, mitä sä, Mari, ajattelet, kun sä katsot Sitrasta käsin tätä yhteiskunnallista keskustelua ja yliopistot, kaikki tutkimus on tosi lähellä myös teidän toimintaan, niin meneekö se viesti sinne päätöksentekijöille? Meillä siis hallitusohjelmaa myöden lukee, että päätöksenteko on tiedepohjaista, mutta onko se? Kyllähän meidän hallitus nyt tekee paljon sen eteen. Et mun mielestä niin hallitus on ottanut pitkän loikan eteenpäin verrattuna aikaisempaan, mutta toki niin päätökset tehdään aina poliittisin perustein sitten lopulta, ja silloin kyllä ikävä kyllä monta kertaa tiede joutuu väistymään, ja silloin olisi erittäin hyvä, tai jos me elettäisiin täydellisessä maailmassa, niin kaikki poliittiset päätökset voitaisiin sitten altistaa ehkä tällaiselle tieteelliselle analyysille, että ovatko nämä nyt tieteen mukaisia. Et mun mielestä
Susanna sanoi erittäin hyvin, että jos me oltaisiin kuunneltu tiedettä viimeistä 30 tai 40 50 vuotta, niin ei meillä olisi tällaisia ekologisia haasteita. Mutta tässä tullaan sitten siihenkin niin kuin oikeastaan ikävään ilmiöön, että vuosikymmenten ajanhan tutkijoita ja tiedeyhteisö on yritetty myöskin hiljentää tiettyjen toimijoiden tahosta tai toimesta, että me tiedetään, että esimerkiksi tässä vihreässä siirtymässä tulee olemaan häviäjiä ja voittajia. Ne, jotka tuntevat olevansa häviäjiä, niin he kyllä yrittää ihan systemaattisesti hiljentää sitten tieteentekijöiden ja tutkijoiden viestiä. Se on todella ikävää. Sitä on tapahtunut todella kauan, mutta nyt sosiaalisen median valtavirtaistuessa, niin siitä on tullut oikeastaan näkyvää kaikille. Susanna. Niin tähän voisi mun mielestä vielä täydentää sen huomion, että siis päätöksiähän tehdään niin kuin joka päivä hirveän monilla eri tasoilla, että meillä on ikään kuin se ylin kansallinen päätöksenteko, mutta sitten on kaiken maailman erilaisia päätöksiä tekeviä elimiä, ja lopulta ne voi olla vaikka sen tasoisia, että luodaan jotain organisaation niin kuin toimintatapoja. Jos se organisaatio on tosi iso, niin ne päätökset siellä on myös hirveän merkityksellisiä. Että se, että vaikka sitä tutkijayhteistyötä on, niin jos se asenneilmasto ei ole oikein, niin kaikilla niillä pienillä tasoilla niistä puroista kasvaa valtava määrä volyymiä sitten niistä päätöksistä, jos ei ne ole kestäviä. Sitten Sini. Just näin, ja komppaan kyllä kaikkea tätä. Ja ehkä vielä tähän häirintään palatakseni, niin vielä ehkä opiskelijan näkökulmasta myös se, että kun nähdään, että sitä on, ja se on nimenomaan somekaudella aika niin kuin kamalaakin välillä, niin se vaikuttaa tietysti myös näiden tulevien mahdollisten tutkijoiden, opiskelijoiden halukkuuteen hakeutua tälle alalle, ja se on tietysti myös iso ongelma. Tämä oli erittäin hyvä huomio. Nyt mä katson kelloa ja huomaan, että nyt tarvittaisiin ottaa näitä yleisökysymyksiä. Niitä on nimittäin tullut tänne meidän sen chattijutun kautta, sitä streamin kautta. Mä otan täältä yhden ja sitten otetaan täältä salin puolelta myös. Niin teillä on nyt salissa olevat ihmiset ehtivät vielä miettiä, mitä haluat kysyä, mutta mä otan nyt täältä tämmöisen, täällä on kysytty nimittäin, että monitieteistä ja tieteiden välistä tutkimusta peräänkuulutaan paljon, missä tässäkin oli puhe, mutta tutkimusten rahoitusmallit eivät nykyisellään vaikuta vastaavan tätä tarvetta. Vaikea saada rahoitusta ja osoittaa tulosten laatua. Näettekö, miten tätä tilannetta voisi muuttaa? Tuleeko jollain tähän suoraa kommenttia? Saako Susanna sanoa tähän? Rahoitusinstrumentit on tietenkin yksi se, mutta mä myös ajattelen, että kyllähän meidän niin kuin Riikka jo mainitsikin tuossa strategisen rahoituksen, mutta sitten myös niin kuin monilla pienemmillä säätiöillä on semmoisia avauksia ja toimintamalleja, jotka tukevat nimenomaan monitieteistä ja tieteiden välistä toimintaa. Mutta että kysymys on tietenkin, että onko se riittävää, ja sitten että kun meillä ylipäätään tutkimusrahoituksen alasajo on ollut niin rankkaa, niin voi olla, että se silti vaikka joitakin tämmöisiä niin kuin monitieteisiä instrumentteja on kehitetty ja on olemassa, niin niiden volyymi ei vaan riitä siihen vastaamaan siihen tarpeeseen, mitä tällä kentällä on. Sitten siellä oli yleisökysymys. Olkaa hyvä. Mä istun, joo. Olen Hannele Kanttel, 30 vuotta yliopistolla kestävyyskasvattajana ja opettajan kouluttajana. Ja täällä monia kollegoita mukana. Ja nämä on loistavia paikkoja esittää kysymyksiä ja haasteita, koska tällaisista tilaisuuksista on kummunnut tärkeitä aloitteita. Mutta mä haluaisin haastaa vähän meidän yliopistoyhteisöä. Nimittäin, meidän ei pidä olla liian tyytyväisiä itseemme. Tämä on se, mä ajattelen, että meillä pitäisi ehkä olla enemmän rohkeutta olla itsekriittisiä. Ja vaikka niin kuin mä Riinankin esittelyssä, mä tiedän, olen lukenutkin sen sisällön jo meidän kestävyys tästä upeasta ohjelmasta, niin siellä on niin paljon hienoja juttuja, mutta kaikki ne ei kuitenkaan toteudu. Ja mä koen, että meidän täytyy meillä pitää olla rohkeutta katsoa peiliin, todeta, että voi jukran pujut, me ollaan tehty upea kestävyyskurssi, joka pitäisi olla kaikille pakollinen, mutta ei se ole. Ja siis kaikki eivät sitä tule ottamaan, ja mä näen, että meidän pitäisi tehdä paljon enemmän vielä töitä sen eteen, että nämä ei jäisi vaan puheiksi, niin kuin Riina sanoi, että miten se menikään, bla bla bla. Se oli hyvä siteeraus.
Ja jotenkin sitten, kun Anita Lehikoista kuunteli hänen viisaita puheita, niin mulle tuli sellainen mieleen, että ei se musta olisi pöllönpää miettiä, että tosiaan jos niitä tuloksia vahditaan, niin vahditaan kanssa. Että sitten sitä meidän kestävyyttä pitäisi jotenkin kyetä mittaamaan, että tehdäänkö me niin kuin me luvataan. Ja mä ajattelen, että mä vaan ihailen niin kuin sitä nuorisoa, joka on kadulla, ja myös meitä ikäihmisiä, jotka ollaan kaduilla, ja vaaditaan enemmän, koska muuten tämä yhteiskunta ei muutu. Ja jotenkin mä kannustaisin tähän niin kuin rohkeuteen, koska se on osa ekososiaalista sivistystä, johon toki kuuluu myös empatia, myötätunto ja se, että ajatellaan heikompia. Kiitos. Hei, kiitoksia puheenvuorosta. Oliko yleisössä vielä toista? Siellä oli kysymys herra valkoisessa Love Wins, Not Wings paidassa. Okay. Joo, osalle tämä paita voi olla tuttu, mutta tässä oli loistava puheenvuoro. Ja mun mielestä veganismista tietty puhutaan ja tosi hieno päätös, että vierailutilaisuuksista tarjotte vain vegaanista ruokaa, mutta sitten toivoisi tietysti Sitralta ja Helsingin yliopistolta vielä vahvempaa suunnan näyttöä siitä, että me tarjotaan vain kasvipohjaista ruokaa. Ja Helsingin yliopiston ylioppilaskunta huomenna päättää kokouksessaan, että siirtyykö ne tarjoamaan vain kasvipohjaista ruokaa, ja muun muassa Lappeenrannan teknillisen yliopiston ylioppilaskunta on päättänyt, että ne tarjoaa vain kasvipohjaista ruokaa. Niin mun mielestä sen aikakausi, että me vaan puhutaan fleksaamisesta ja tällaisesta, me ei oikeasti, silloin me ei puhuta vielä siitä kovasta kysymyksestä, että eläimet kokee kipua ja kärsimystä, ja kuitenkin me tiedetään suomalaiset tuotantotilat ja kaikki tuotantotilat siellä, eläimet on ahtaissa oloissa ja ne tietysti tapetaan turhaan, kun meidän ei tarvitsisi tappaa niitä ja ne kärsii tässä prosessissa, niin toivoisin, että kun me voidaan elää kasvipohjaisesti, niin meillä ei ole mitään syytä jatkaa sitä, ja itse teen muun muassa katuaktivismia ja tällaista, että se on tärkeää, että näin vaan jää tällaiseksi sanahelinäksi, vaan oikeasti myös yliopisto ja tällaiset edistykselliset organisaatiot liputtaa vahvasti kasvipohjaisuuden puolesta, ja niin toivon, että Helsingin yliopisto myös tekee linjauksen jossain vaiheessa, että tarjotaan pelkästään kasvipohjaista ruokaa. Ja tässä tietysti ei ole kyse pakottamisesta, vaan asioista, mitkä on pakko tehdä, jotta meillä on planeetta, missä elää, ja just se empatia myös kanssa tovereitamme kohtaan, jotka sattuu kuulua eri lajiin kuin ihmislaji. Että tällaista toivon tulevaisuudessa Helsingin yliopistolta ja kaikilta organisaatioilta. Kiitoksia. Tämäkin oli hyvä puheenvuoro. Otan täältä meidän chatista yhden yleisökysymyksen, joka me ehditään nimittäin juuri ottaa nopealla kierroksella vastaukset tähän, että mikä olisi kaikkein tärkein asia, joka kestävyysmurroksen toteuttamiseksi seuraavaksi yliopistojen pitäisi tehdä? Tämmöinen helppo kysymys. Että mitä yliopistojen seuraavaksi pitäisi tehdä? Kukas haluaa aloittaa? Otetaan tästä, Riikka. Minusta vararehtori sanoi tuossa alkuun tosi hyvin, että nyt kaikkea sitä, mitä on jo tähän mennessä strategioissa linjattu, niin nyt sitä vietävä käytäntöön. Hyvä. Mitäs Susanna? Hyvin samantapainen vastaus mulla oli huulilla, että meidän pitää tehdä nyt heti kaikilla tasoilla, koska meillä ei ole aikaa. 7 vuoden aikaikkuna, jonka jälkeen me on saavutettu 1,5 asteen ilmaston lämpeneminen, niin 7 vuotta on todella lyhyt aika. Mari. Helppo olla samaa mieltä kaikki heti ja nyt, mutta jos haetaan jotain konkreettista tekoa, niin mä kyllä allekirjoitan tämän ruokavalioasian, koska ruokavalio on avain sekä luonnon monimuotoisuuden vahvistamiseen että myöskin ilmastokriisin hillintään. Mitäs Sini? No hyviä pointteja, ja mä kyllä kans kannatan, että tässä on oikeasti todella kiire, mutta ehkä nyt vielä opiskelijoiden näkökulmasta, niin oikeasti se, että opiskelijoille mahdollistetaan ne osallistumismahdollisuudet ja olla mukana tässä toiminnassa ja antaa äänen kuulua, se ei ole aina ihan helppoa, ja siitä ei aina, se ei ole aina myöskään helppo vaikuttaa, koska opiskelijoiden toimeentulo tulee siitä, että opiskelu etenee, ja jos ei saa palkkaa siitä, että istuu tekee vaikuttamistyötä, joka vie aikaa, niin se ei ole aina helppoa, ja sitten voi miettiä, että kellä on oikeasti mahdollisuus vaikuttaa. Ja tosi hyviä myös yleisöpuheenvuoroja, loistavia molemmat, kiitos niistä ja ajankohtaisia. Ja me otettaisiin lisääkin yleisöpuheenvuoroja, mutta nyt meillä on aika rientää sillä tavalla, että on tullut aika kiittää meidän erinomaisia panelisteja tästä, ja nyt pyytäisin tänne lavalle vielä lopuksi, ennen kuin meidän panelistit karkaavat, niin Helsingin yliopiston vararehtori Tom Börlingin, tervetuloa. Kiitos. Tässä on ollut vaikea istua hiljaa, koska keskustelu on ollut niin antoisaa ja olisin halunnut osallistua
monessa siihen ja argumentoida, koska meillä on sama käsitys kaikilla. Ja mä uskon että se on myös voima tässä tilanteessa. Me kaikki haluamme kestävämmän tulevaisuuden, tai ei kestävämmän, vaan kestävän ja vastuullisen tulevaisuuden. Joten siinä mielessä tässä on kuitenkin positiivisia asioita. Meillä ei ole kauhean paljon ihmisiä, jotka vastustaa näitä tekoja. Mutta toisaalta yliopisto on tietenkin, tänään ollaan hehkuteltu, että me ollaan pian 400 vuotta vanha, ja vanha laiva kääntyy aina välillä turhauttavan hitaasti, mutta kyllä se kääntyy, mä lupaan sen. Tänään haluaisin vain kiittää ensin teitä panelisteja, aivan superhieno keskustelu. En tehnyt muistiinpanoa, koska aloittelin katsoa tämän striimin uudestaan, sieltä poimia näitä. Täällä tuli hyviä haasteita, täällä tuli asioita, joita kannattaa meidän tiimissä käydä läpi. Ja kiitoksen sanat tietenkin yleisölle, mutta kaikille niille, jotka ovat olleet tekemässä meidän kestävyysvastuullisuusohjelmaa. Meidän kestävyysvastuullisuustoimikunta, mutta koko yhteisö, joka on ollut tosi laajasti mukana tässä rakentamassa sitä niin avoimen nettisivujen kautta yliopistolle, että joka ikinen sai kirjoittaa sinne, mitä ajattelee. Ja sitten ihan lopun kiitokset mun omalle tiimille, josta paikalla tänään Riina ja Marja. Aivan ihanaa päivä tänään ja kiitos, että ollaan täällä tänään. Kiitos. Kiitoksia. Kiitoksia kaikille. Kiitos hyvä yleisö. Kiitos Tom. Kiitos Annitelle, joka ehti jo tuossa hilpastaa. Ja ei muuta kuin hyvää Helsingin yliopiston juhlaviikon jatkoa kaikille. Kiitoksia.